Rakas Marvel-seurakunta, olemme kokoontuneet tänne tänään juhlistamaan Daredevil Born Again-sarjan ensimmäisen kauden päätöstä kokonaisen spoileriarvion ää, merkeissä muodossa. Minä olen Ossi Kuvakarju, teidän rakas ystävämme, ja minulla on ilo esitellä vanhat tutut toverini, Leffahullu Nikke sekä Jenna JJ. Sen lisäksi, että puhumme tänään Daredevil Born Again-sarjasta, jos Herra niin suo, käymme myös läpi Marvel-uutisia ja kuulumisia. Kenties joillakin kuulijoillammekin on ajatuksia Daredevil Born Again-sarjasta. Joten menkää ja tehkää kaikki kansat Marvel Podcast Suomen kuulijoiksi. Aamen. Aamen. Kiitos tästä. Tästä Ma- tuli mun uusi iltarukaus. Mahtavaa, Eikö että, se ole aika mahtavaa, että pastori Kuvakarju on aina valmiina antamaan iltarukouksen. Todellakin. Kiitos. Kyllä se pitää. Hienoa. Eli Daredevil Born Again-sarja. Spoilereiden kerran tällä kertaa, koska puhuttiin jo kerran ilman. Nyt puhutaan, spoilataan asioita. Saattaa olla, että ei ne hirveästi ne mietteet tuossa pääpiirteet ainakaan muuttunut viime kerrasta, koska silloinkin nähtiin jo koko kausi, joten nyt vaan annetaan niinku uudet mietteet ja spoilataan vähän kaikki. Me saatiin myös ilmeisesti hiukan kuulijoilta, katsojilta jotain mietteitä tästä, ja kuten aina niin vähän uutisia huhui, ja ehkä luettuna, katsottuna jne. Osuudet mukana. Oliko siinä suurin piirtein kaikki ja lähdetäänkö suoraan? Kuulostaa ihan Marvel Podcast Suomelta. Näin on. Kyllä. Okay. Joo. Okei. No ei kai siinä. Hypätään uutisten maailmaan. Hypätään uutisten Leffahullu maailmaan. Nikke, anna tulla. Mitä on tapahtunut Marvel-maailmassa? No, kuules Ossiseni. Mitä on tapahtunut Marvel-maailmassa? Kakista ulos. Ala nyt kertomaan. Joo. Ja internetyhteys kuolee varmaan kohta kokonaan mulla. Rikoinko mä sen? Sä Voi olla. taisit rikkoa niiden. Nonni, se meni rikki. Joo, kyllä. Ääni kuuluu, mutta kuva pysähtyy. Ei mun naamaa niin Mikke tarvitse meni rikki. katsoa. Ei hätää. Jos Ei ääni se kuuluu, mitään. kaikki on ihan ok. Kyllähän me nyt. Ei kai sitä. Parin tunnin viiveellä sitten. Näin Niin, on. mä oon sitä mieltä ainakin vahvasti. Niin on, me tarjotaan vaan meidän YouTube-katsojille tämä Spotify-kokemus. Nimenomaan. Mm. Siis niin kuin, kuvitelkaa nyt, rakkaat YouTube-katsojat, niin Spotify-ihmiset ei koskaan näe meidän kauniita kasvojamme. Mm-hmm. Siis mä en ymmärrä, että miten niin kuin, ne pärjää niiden elämässä ilman. Miten ne niin kuin, mitä ne ajattelee silloin viimeisellä, kun ne on menossa nukkumaan ja, miettivät Ei ne voi ainakaan elämänsä Ossin tärkeitä komiaa asioita. naamaa Mikä on ajatella, se kun niin kuva, näe joka sitä. heidän päähänsä piirtyy? Niin, nimenomaan. Siis niinku, no, niin, Hyvä. pitää varmaan sitten, niin, jos ei voi minun naamani ajatella, niin sitten pitää Lähdetäänkö varmaan liikkeelle? jostain epämääräisiltä sivuilta hakea lääkkeitä, että lähdetään liikkeelle. Tosi hyvä. Kyllä. Hyvä. Eli me ei olla varmaan puhuttu aikaisemmin siitä, että Jäätykset. tästä tulee hyvä video. Ennen kaikkea todella hyvä video. Joku jäätyy, toiset kommentoi hirveällä viiveellä, koska kun mä olen kertonut koko mun lauseen loppuun, siinä menee 5 sekuntia ennen kuin kukaan reagoi, ja sitten kaikki reagoi päälle. Mä kuulen ne hetken viiveellä, joka auttaa todella paljon. Tämmöistä se teknologia joskus on, rakkaat katsojat ja kuulijat. Ei tää helppoa ole, ei todellakaan. Siitä huolimatta Joo. lähtee liikkeelle ihan just. Pitääkö? Hyvä. Eli ensimmäisenä uutisena... Joo, ei tästä taida tulla nyt, kun mä jätän Pitäisikö puutata ja ottaa uusiksi? Joo. Eli mennäänkö
sitten uutisten ja huhujen maailmaan? Näin. Ossi hiljaa. Joo. Joo. Nyt me mennään, ei arvuutella enempää. Tämä ei ole DC-podcast. Ruotsi, täällä ei ole arvuuttaja paikalla nyt. Eli uutinen, mitä me ei aiemmin varmaan käsitelty, ellei väärässä on, niin Tom Hollandin seuraava Spider-Man-leffa sai nimen. Kyllä. Ja ilmeisesti julkaisu aikataulua ja vähän kuvausaikataulua ja näin poispäin. Eli seuraava Spider-Man-leffa tulee olemaan nimeltään Spider-Man Brand New Day. Ja mehän Joo. puhuttiin Ossin kanssa, tuossa me tehtiin tämmöinen Hämähäkkimies-lehti 45-vuotisjakso tuossa ja puhuttiin tästä myös hieman siinä ja Brand New Day, joka tietenkin sopivasti sopi tähän, jos miettii mihin edellinen Spider-Man-leffa loppui, niin mistä on sitten hyvä jatkaa. Vähän niin kuin sarjakuvien puolellakin tehtiin. Siellä tapahtui jotain asioita ja ihmiset sitten maailmassa vähän unohti myös Spider-Manin liittyviä asioita ja sitten Peterin ja Mary Janein suhteelle tapahtui jotain ja tuli tämmöinen niin kuin uusi alku, Brand New Day ja tämä leffa on siitä ottanut nimensä. Kuten Marvel-leffoissa usein on tapana, niin ei nyt välttämättä hirveän paljon niin kuin muuta ota kuin nimeen, että voi olla tapahtumiin, ei ole paljoakaan liity siihen Brand New Day tarinakokonaisuuteen. Elokuvan ensiltapäivä on 3.1.7.26, eli ei tässä nyt ihan hirveän pitkään tarvitse odottaa, ei se ole kuin pikkusen päälle vuosi, kun tämä leffa tulee ensi iltaan, ja elokuussa ilmeisesti tänä vuonna alkaa kuvaukset, eli oletettavasti heti kun herra Tom Holland on sitten tuon Avengers Doomsdayn kuvaukset saanut valmiiksi, vaikka ei kai sitä vahvistettua hän siinä mukana on, mutta oletettavasti nyt ainakin kuitenkin. Onko teillä jotain mietteitä tähän liittyen, tähän nimeen tai muuten jotain? Ossilla ehkä on tietoa sen, Ei mikä on siinä... nähnyt. Ei. Anteeksi, tuosta on päälle puhumista. Mutta jo itsellä ei ehkä ole sinällään tuohon muuten ole, paitsi sitten tietty, no se nyt mikä nyt tuossa erottuu on just se, että ensimmäinen Tom Hollandin leffa, missä ei ole sitten tätä home-sanaa ollenkaan sepä. titlessa, että ei ole Homecoming ja Far From Home ja No Way Home, niin se, että tietty kun ihmiset on unohtanut sen ja näin, niin sitten se on ehkä sellainen surullinen yksityiskohta, tai niin kuin, en mä tiedä, onko se surullinen, se näkee sitten leffassa, Niin. niin kun siitä tulee sellainen vähän haikea viba itselle, muuten ei. Siis voisi sanoa, että kun se koti ei ole enää siellä leffan nimessä, niin se vähän kuvastaa sitä, että hänelläkään ei ole enää kotia siinä mielessä. Hänellä on toki asunto, mutta näin niin kuin syvemmässä merkityksessä. Jep. Että siinä mielessä ihan hyvä. Ja siis hyvin kuvaavahan se on siinä mielessä, että tämä on aivan uusi päivä hänelle, uusi alku. Ja Niikkikin tosi hyvin sanoi, että ei tämä tule sitä ajanjaksoa varmasti juuri millään lailla niin kuin adaptoimaan. Ehkä jotain pieniä yhtäläisyyksiä saattaa olla, tyyliin jotain hahmoja saatetaan nähdä. Esimerkiksi on ollut jotain huhuja, että Mr. Negative saattaisi tulla tähän leffaan, mutta nekin on vaan huhuja. Ihan pätevä nimi, ja sitten se jääkin sitten nähtäväksi, että yrittääkö ne tavallaan, tekeekö ne taas tällaisen, että kaikki niin kun, tämän lisäksi seuraavat 2 leffaa on myös jotain Day-leffoja tai New-leffoja tai Brand-leffoja. Se olisi mielenkiintoinen. Mutta joo. Kyllä. Brand New Day ja seuraava osa on... Mikä taitaa olla ihan jäätyneenä? Hyvä. Oh no. Kuuleeko ketään mua edes? Menetettiinkö me Joo, Nikke me taidettiin menettää Nikke taas. Joo. No nyt te kuuluu taas. Nytten, joo. Voi itku, mulla menee hermo. Tuossa hetken aikaa mä ihmettelin, että kylläpäs niin kuin, jostain syystä se oli laittanut Jennan kuvan aina tohon.
Joo, se on taas Niken kuva siellä jumissa. Joo, se on Nikke jäätynyt jumissa. nyt. Joo. Voi vittu. Ai perkele. Saatiin ensimmäinen uutinen valmiiksi. Mm. Hyvä. Tämä menee vähän hankalaksi. Siellä on kissasia putkessa. Mä en ymmärrä, miten se voi olla, kun Joo. se ei herjannut mulla tätä äsken. Miksi se alkaa kesken herjaamaan? Herääks tää ollenkaan? Tästä ei tule yhtään vittu Vittu mitään. ihan kuollut. Saatana. Mulla menee hermot tähän. Mä en tiedä, miksi tää aiheuttaa joka 3. tai 4. ilta. Mä nauhoitin viimeeksi lauantaina. Ei ollut mitään ongelmaa. Mä puhuin hitton joku 4,5 tuntia illalle tähän aikaan. Ei ollut mitään ongelmaa. Niin miksi nyt on? Joo. Tuntemattomia ovat nämä nettien tiet ja muut. Joo. Niin. Kun siis mulla ei ollut aikoihin, mä tiedän johtuuko se vaan tosta, kun mä en uudistanut mun tai nettitarjousta, kun ne vittu yritti sieltä soittaakin ja niin vittu aiheuttaako siitä sen, että paska pätkii aina välilliltasi. Ei, en tiedä. Tosin nythän siis- se vissiin menee taas. Niin nyt se taas toimii, kun se selittää, niin tää toimii. en tiedä, mutta No niin, jatketaanko ne? Tää on helvetin helppo editoida oikeesti. Ossi, sä saat editoida, kiti. Jatketaan. Saattaa kestää Meinaatteko, muutama. että tällaista kultaa leikataan tästä pois? Ei, kato. En mä editoi tämmöisiä asioita pois. Seuraava uutinen liittyy elokuvan Joo. Spider-Man Brand New Day. No Ja niin. tällä kertaa huhutaan, että J.K. Simmons saattaisi olla tulossa takaisin J. Jonah Jamesonin rooliin. Ei välttämättä yllätä hirveästi ketään, jos näin on. Onko mietteitä asiasta? Siis Ei tää kiva, että hän on siellä taas ja sopii varmasti siihen, koska niin, aina kun Spider-Man on siellä, niin pitäähän siellä olla myös jonkun telkkarissa raivoamassa tästä maskinaamaisesta muukalaisesta, joka pieksee porukkaa kaduilla ja kertomassa, miten hän on pahaksi yhteiskunnalle ja miten kaikki sellaiset pitäisi kieltää ja kuinka todellisia sankareita ovat astronautit, jotka sattuvat olemaan myös hänen oma poikansa sellainen, että niin, kyllähän se sopii hyvin Spider-Man niin kuin sinne maailmaan, kuuluu sinne. Ja varsinkin, jos tämä on vähän semmoinen back to basics-tyyppinen niin uusi alku, niin sitä suuremmalla syyllä se sinne sopii. Kyllä. Se oli hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi sanottu. Hypätään seuraavaan huhuun. Seuraava huhu liittyy myös vähän Spider-Manin. Tällä kertaa tähän Nicolas Cagein Spider-Noir-sarjaan, mikä mahdollinen julkaisuajankohta kerrottiin. Eli Jenkeissä MGM Plus kanavalle tai kautta suoratoistoon olisi tulossa vuoden 2026 alkupuoliskolla. Ja muualle maailmaahan tämä on tulossa Prime-videoon. Meillä ainakin täällä Prime-videossa on erikseen tämä MGM Plus-palvelu, eli en tiedä, että vaatiiko se sitten sen MGM Plus-tilauksen meillä vai tuleeko se normi Prime-videon puoleen, koska Prime-videohan periaatteessa ainakin osti kansainväliset levitysoikeudet, eli näin. Mutta siis kuitenkin ensi vuoden alussa olisi tulossa Spider-Man nuoria, ja kyllä mä nyt sanon, että mua vähän kiinnostaa, vaikka tämä onkin Sonya, mutta Nicolas Cage tässä roolissa live actionin puolella, niin kyllä se vaan niin kutkuttelee tuolla niin kuin hermoja ihanasti, ja sitten kuitenkin ne kuvat, mitä sieltä vuosi niin kuin, ja tuli näitä virallisiakin kuvia, niin näytti kyllä aika kivalta. Joo, mulla vähän sama, että se Nicolas Cage tuo siihen niin paljon sitä potentiaalia ja ylipäätänsä silleen, niin kuin, jos ne vaan nyt niin kuin on antaneet näiden tekijöiden tehdä ja oikeasti niin kuin mennä aivan villiksi tämän kanssa ja sitten niin kuin vähän kieliposkessa just sellaista niin kuin noir-henkeä sinne hakee, jossa kaikki on vähän niin kuin, kukaan ei ole niin sanotusti kunnolla hyvissä niin kuin nuoreissa ei kuulu olla ja ehkä jotain niin kuin, synkkiä valoja, vahvoja varjoja ja tällaista niin vibaa sinne, niin siinä on niin kyllä kuitenkin mahdollista hyvään, että
Tietenkin ei olla vielä kuultu juuri mitään niin kuin yksityiskohtia, että mikä on se suunta, minne on menossa, mutta niin kuin, näin niin kuin lähtökohtaisesti siinä on Mm, potentiaalia. kyllä, kyllä. Mä jotenkin jäin nyt vaan kuuntelemaan ihan niin kuin mä en olisi sitten mukana tässä podcastissa. Mä oon täällä, Niin. jep, joo, mutta Mm. sanoit aika hyvin ja tyhjentävästi ja katso kyllä mun ajatukset myös tähän. No niin. Onko Nikellä lisättävää? Öö, ei nyt oikeastaan tällä kertaa. Eiköhän nyt tässä nyt Ei me suurin piirtein katsottiin Nick. tullut jotain. Öö, jos mä vaan puhun tässä menemään, niin ehkä tästä jotain tulee nauhalle ja me saadaan jonkunlainen jakso tästä kursittua kasaan Joo. tai sitten ei saada. Seuraavat uutiset liittyy jakson aiheeseen, eli Daredevil Born Again sarjaan. Sarjan showrunner kertoi virallisesti, että kakkoskausi tulee ensi vuoden maaliskuussa Disney Plusaan. Joten ilmeisesti maaliskuusta olisi No tulossa niin. ja ilmeisesti oikein päivämääräkin vielä jossain hänen oli sanonut, eli toinen maaliskuuta 26 alkaen ilmeisesti. Sen lisäksi hän myös oli pikkusen tiisailut, että Defendersit saattaa tehdä paluuta tässä kakkoskaudella, eli Luke Cageä, Jessica Jonesia, kuka tietää, Danny Randia, ei tarkemmin sanonut. Tämä oli vain pieni tiisailu, sekä mahdollisesti muita supersankareita. Eli liittyyköhän tähän sitten mahdollisesti kauan kaivattu Spider-Man, vai voidaanko häntä käyttää live actionissa Marvelin puolelta? Pääseekö he Sonin kanssa sopuun? Kuka tietää? Onko siellä myös Moon Knight, jota ehkä huhuttiin myös, sopisi ehkä Daredevil-maailmaan? Tai tuleeko joku muu sellainen Daredevilin sopiva tämmöinen hieman ehkä synkeähkö hahmo? Tai onko Ossi kaivannut sarjakuvien sivulta jotain tietyn tyylistä hahmoa mukaan? Niistä, joita on jo MCUssa, niin tulee mieleen ekana tietenkin Moon Knight ja Echo, jotka on hyvin pitkälti niin kuin sitä maailmaa ja sopisi oikein hyvin sinne. Muuten sitten, niin en tiedä, jotain niin kuin Cloak and Dagger on sitä maailmaa helposti. Hehän ovat saaneet sen oman sarjan aikanaan myös, joka oli ihan ok mun mielestä, semmoinen hyvin, hyvin vahvasti teinisarja, että Mm-hmm. niin, hyvin semmoinen angstinen, mutta ihan katsottava se, että niin kuin, onko se MCUta on taas semmoinen, että öö, niin kauan kuin joku toisin sanoo, niin periaatteessa on samoin kuin vaikka Agent of Shield tai Runaways, että, mutta joo, siis siitä sarjan lopusta voi jo tässä mainita, että siitä jää semmoinen vipa, että okei, että voisi jotain muitakin sankareita sinne tulla näkyviin. Mm. Ja niin siinä mielessä ei ihmetytä, että hän tätä tiisaa. Spider-Mania en oikein usko, kun on ollut niin paljon puhetta, että Sony ei anna sitä käyttöön, niin että se saa käyttää, Disney saa käyttää sitä vain puolen tunnin sarjoissa, ja sitten nämä tunnin sarjat on Sonylla, jonka takia just on tämä nuori Spider-Man tulossa Sonylta, ja sitten Friendly Neighborhood tuli Disneyltä. Eikä sitä nyt välttämättä, siis ymmärrän sen, että New York-hahmona se sopisi sinne ja siinä mielessä kuuluisi sinne, mutta samaan aikaan myös niin siinä on aina se, että niin kuin, voiko Daredevil-sarjassa olla ketään Daredevilia isompaa hahmoa, joka sitten vie siltä huomiota liikaa, se on vähän niin ja näin, mutta joka tapauksessa mä odotan aivan niin kuin, todella suurella innolla tätä toista kautta, koska Mm. ekasta jäi kyllä semmoinen fiilis, että lisää ja heti, ja se on niinku tosi mahtavaa kuulla, että se on jo tiedossa ja että ei tarvitse kuin se alle vuosi odottaa, että joka on tietenkin ymmärrettävää, koska tämä oli alusta asti selvä, että tätä tulee 2 kautta, niin Mm. aivan huikean muikeeta. Joo, mä oon samaa mieltä kyllä, että se on hyvä, että sitten ei tuu just liian pitkään väliä ja näin, että sitten pääsee jatkaa semikivästi ja näin. En kans usko tuohon, että Spider-Man tulisi
jotenkin, no niin kuin Ossi sanoi tuossa, en tiedä, just, en vaan usko siihen, mutta olisi siistiä kyllä Mm, nähdä just jotain Defendersseja siinä justiinsa, jotain Jessica Jones ihan mahtava esimerkiksi, tai niin kuin, mm, mutta eiköhän, mä jotenkin uskon siihen, että enemmän, että sit sieltä puolella tuotas sitten lisää. mm, Mm, mm. kyllä. Kyllä vain. No hypätään Onko sitten se. päälliköllä itsellään jotain sanottavaa vai? No siis saattaa olla, että hän kertoo, jos hän ei täysin jäässä ole, niin tarinan siitä, että mä rakastin tätä Daredevil ykköskautta, mä odotan erittäin innolla sitä ja mä haluan nähdä sellaisia just lisää näitä katutason hahmoja, niin kuin Ossi just sanoi. Ja Cloak and Dagger hän liittyy myös aika vahvasti tuolla näihin isompiin eventteihin viime vuosilta. Devil's Rainissäkin taisi jonkun verran hahmot olla Mm, mukana, ellen väärin muista, ja Moon Knight nyt aina mukavaa, ja häntä kyllä kaivattaisiin lisää, ja kyllähän Moon Knightin tekijöistä sitten, tämän sarjan tekijöistä vähän tiisasivat, että Moon Knight tekee paluun jossain muodossa, mutta se ei tule olemaan sen sarjan kakkoskausi, niin ehkä sitten Daredevilissä tulisi mm, mukaan, kuka tietää. Aina pikku Spider-Man-fiilis sieltä olisi, se olisi tosi kiva nähdä Spider-Mania, varsinkin kun sarjakuvissa he liittyy tosi paljon yhteen. On saattanut viime aikoina lukea myös vähän Daredevilia, ja kyllähän siellä oli myös Peter Parker mukana menossa, niin olisi se aika nannaa sitten päästä näkemään häntä tässä maailmassa. Mutta mä hyppään suoraan seuraavaan tämän pitkän monologin ansiosta, ja seuraava kautta viimeinen uutinen huhu kertoo, että Star Wars-leffoistakin tuttu näyttelijä John Boyega on jutellut Kevin Feigen kanssa, ja hän haluaisi näytellä Marvel-leffoissa X-Menistä tuttua hahmoa Bishopia, eli piispaa mhm. näin hienosti suomennettuna. Se olisi hänelle sellainen hahmo, jota hän haluaisi näytellä. Muutama vuosi sitten Boyegaa ei kiinnostanut kuulemma Marveli ollenkaan, vaan hän halusi tehdä enemmän indie-leffoja ja uusia ideoita, mutta ilmeisesti jotain on muuttunut ja hän haluaisi kuitenkin ilmeisesti vähän mukaan, ja Bishop saattaisi olla hahmo, jota hän haluaisi näytellä. Onko tästä jotain mietteitä? Ensinnäkin siis jos hän haluaa näytellä Bishopia, niin antakaa hänen näytellä Bishopia. Mä oon itse sitä mieltä, että Bishop on liian pieni hahmo hänelle, koska siis mä rakastan John Boyegaa. Hän on niin kuin loistava ja karismaattinen näyttelijä. Ja nyt kun tässä tuli puheeksi, tuntuu, että mä en ole nähnyt häntä taaskaan pitkään aikaan, että olisiko Woman King ollut viimeinen, missä mä näin hänet. Mutta hänellä olisi niin paljon niin kuin ruutukarismaa ja loistavaa niin kuin tällaista tunteiden kuvaamista. Siis ihan kunnon, niin kuin, hänestä on sekä filmitähdeksi että ihan niin kuin, näyttelijäksi. Kyllä, mielelläni haluan hänet MCU-hun. Ja jos on Bishop, mitä hän itse haluaa, niin miksei. Keksikää siitä joku hieno tarina hänelle ja joku pätevä ohjaaja siihen kaveriksi ja tällä lailla, niin kelpaa. Niin, antakaa Jep, joo, vaikka itsekin kanssa. sololeffa. Aika pitkälti on parantunut. Nyt pätkii tää. Niin, niin any case, olin sanomassa että samaa mieltä Ossinkaan, mutta just itsekin olen nähnyt vaan oikeastaan Star Warsissa aikaisemmin. Mm, Vähän vielä ääni heikko. joo. Anteeksi. Kyllä mä oon parantunut jo muuten tästä mun keuhkokuumeestani, mutta vähän on ääni vielä kärsineen. Kyllä. Niin joo, ja nyt muistin, että hän oli myös näissä, Steve McQueen, ohjaaja, teki tällaisen Small Axe-nimisen, se oli niinku periaatteessa se julkaistiin vissiin alun perin Jenkeissä Amazon Primella. Se oli niinku kokoelma elokuvia, jotka oli niinku pisin taisi olla niinku 1,5 tuntia ja loput sitten semmosia about tunnin mittaisia. Sillä, että vähän liian pitkiä lyhyt elokuvaksi, mutta niin kuin, ei kuitenkaan täysin pitkiä elokuvia myöskään. Ja ne oli kuitenkin äh,
sinänsä itsenäisiä tarinoita, joten ei se varsinaisesti TV-sarjakaan ollut, mutta tämmöinen niin kuin Small Axe-niminen elokuvasarja, jossa yhdessä niin John Boyega oli itse asiassa pääosassa, esitti tällaista, ja näitä siis tarinoita yhdisti se, että ne kaikki sijoittu tällaiseen niin kuin, brittiläiseen, miten se sanotaan, Länsi-Intia niin kuin, taustaisiin ihmisiin, eli niin kuin, äh, Länsi-Intia, se on hyvin hämmentävää, miten se, jos ihmiset ei tiedä sitä termiä, mutta se viittaa niin kuin Karibiaan ja Amerikkoihin, mutta niin kuin, äh, Jamaika ja näitä siis kuitenkin mustia brittejä. Ja John Boyega tässä yhdessä näistä elokuvista, en muista sen nimeä, mutta hän esittää tällaista nuorta miestä, joka liittyy poliisiksi hyvin hänen niin kuin, yhteisönsä tahtojen vastaisesti, koska hän ajattelee, että okei, että hän yrittää muuttaa systeemin sisältäpäin ja sitten joutuukin kokemaan kaikenlaisia karuja totuuksia sieltä ja siis se on niin kuin Small Axe se koko niin kuin, sarja, niin kuin, jos saatte käsinne, niin suosittelen ehdottomasti katsomaan, koska se on todella voimakasta tavaraa ja siinäkin John Boyega on aivan niin kuin ilmiömäinen, että todella semmoista väkivahvaa yhteiskuntakriittistä draamaa, jota mä itse ainakin rakastan. Kuulostaa kiinnostavalta. Mm-hmm. Siinä oli viimeiset uutiset tällä kertaa. Onko rakkaat kollegat lukenut, katsonut tai muuten kuluttanut Marvelia? Haluaako vaikka Jenna aloittaa? Joo, itsellä ei ole oikeastaan nyt katsottuna tai luettuna melkeinpä mitään. Marvel Rivalsista sen verran, että vaihtui seasoni, nyt on niin kuin päästy sitten Krakoaan, että on siellä tullut uusia hahmoja kanssa. Emma Frosti tuli nyt Rivalsiin, ollut hirveän suosittu tankki Miksi nytten. Ossi hymyilee noin paljon? Joo, mä ajattelin justiinsa, että tällä mä saan houkuteltua Ossin takas pelaan Marvel Rivalsia. Joo, Emma Frosti tuli siihen, tankkihahmo, ihan tosi upea hahmo. Ja uusi seasoni muuten ollut ihan jees, mutta siinä meni noin ränkkisysteemi vähän sekaisin ehkä, mutta siis ei muuten mitään Marvel-uutisia tai kuulumisia mulle. Mä oon kerrankin lukenut Marveleita. Mä oon Unlimitedistä lukenut Blood Huntia viime aikoina. Se oli, oliko se viime vuonna tämmönen iso eventti, jossa taas koko Marvel-universumi oli paikalla ja se tosiaan liittyy vahvasti vampyyreihin ja siellä tavallaan niin se alkaa siitä, että kaikki ihmiset, supervoimaiset, joiden voimat tulee tällaisesta Dark Forcesta, pimeyden voimasta, nämä kaikki ihmiset yhtäkkiä muuttuu tällaisiksi jonkinlaisiksi portaaleiksi. Esimerkiksi Cloak on yksi näistä. Ja sitten tulee tämmöinen koko maapallon peittävä pimeys, aurinkoa ei näy, ja vampyyrit hyökkää kaduille, ja kaos lähtee irti. Ja sitten siellä mietitään, kuka on tämän kaiken takana. Sitten Blade liittyy tähän tosi vahvasti totta kai. Ja se on ollut ihan hauskaa luettavaa. Siinä on ihan mielenkiintoisia. Mä oon tavallaan lukenut, kun Marvel Unlimitedissa kätevästi niin saa luettua kaikki tavallaan järjestyksessä, myös nämä tie-init. Ja siellä on ollut ihan mielenkiintoisia päästä sitten vilkaiseen vaikka vähän, että mitä Midnight Sun tekee tai mitä vaikkapa Wolverine tekee siihen aikaan. Yksi hauska Hulk one-shotti oli ja sitten Miles Moralesilla on omat seikkailunsa siinä. Hän muun muassa tulee vampyyrin puremaksi, joten se aiheuttaa kaikenlaisia ongelmia. Se on ollut ihan hauskaa luettavaa. Ei nyt mikään syvällisin tarina, että aika lailla silleen niin kuin vampyyrejä pataan. Välillä siinä on vähän sellaisia ristiriitoja, että niin kuin, miten näitä vampyyrejä nyt silleen, että lahdataanko niitä vaan, koska onko ne niinku zombeja vai sitten välillä on esimerkiksi se, että, että ehkä ne voisi kuitenkin parantaa, joten siinä mielessä siinä sitten vähän tulee tällaista supersankarien moraalien kanssa
se tuntuu vähän vaihtelevan kirjasta kirjaan, että miten siihen reagoidaan. Mm. Esimerkiksi yhdessä Spider-Man-tarinassa olikin hyvin vahvasti se, että Spider-Man oli silleen, että ei, että nämä on edelleen kuitenkin ihmiset, niillä on vaan tämä NS-tauti, joka pitää saada heistä pois. Mutta ihan viihdyttävää kamaa. Mulla on vielä, itse asiassa seuraavaksi taitaa olla se pääsarjan viimeinen numero. Ja ainut mikä oli niin Unlimitedissä, se järjestys oli siinä mielessä vähän rikki, että siinä yksi niin numero tavallaan paljasti jo osan siitä tarinan lopusta, joka on vähän sääli, mutta eipä se nyt maailmaa kaada. Öö, Sitten mä oon myös omasta kirjastosta, tai siis tuosta takana olevasta hyllystäni lukenut Dark Avengersia. Täällä siitä on välillä aina puhuttu, niin tuli mieli, että okei, että se pitää ottaa taas lukuun. Ja Brian Bendisin tämä alkuperäinen Mike Deodaton piirtämä. Ja se on kyllä, oli edelleen niin kuin hyvin hauskaa luettavaa, että Norman Osborn siinä vallan kahvassa oikein niin kuin pikkuhiljaa alkaa niin kuin mieli rapistua ja hän alkaa niin kuin seota siinä pikkuhiljaa ja sitten niin kuin siinä on tämä hänen assistenttinsa Victoria Hand, joka yrittää parhaansa mukaan pitää tämän homman kasassa ja niin sanoo Normanille, kun sillä menee liian lujaa. Ja sitten tietenkin, koska ne Dark Avengersit on kaikki sellaisia, äh, mitä siellä nyt on, Bullseye, Moonstone ja kaikki tällaisia tappajia, murhaajia, paitsi tämä Marvel Boy, alias Captain Marvel alias Nowhere, joka on siis tämä versio, joka on tullut toisesta ulottuvuudesta, tämmöinen kriisotilas, joka luuli, että nämä on oikeasti hyviksi ja sitten hänen vahingossa se paljastetaan ja sitten hän lähtee karkuun ja kaikkea tällaista hauskaa siinä on meininkiä. Ja sitten ne vastustajat, mitä ne kokee, on sellaisia aivan niin kuin liian vahvoja heille, ja se, että miten ne siitä selviää, on yleensä ihan ihmeen kauppaa, että he kohtaavat Morgana Le Faytä ja molekyylimiestä ja kaikkea tällaista. Ja sitten kun mä sain sen luettua, kyllä, sain sen luettua, niin sitten toinen, mistä on niin paljon täälläkin puhunut, niin Mark Waidin Daredevileihin hyppäsin takas. Ja nekin on ollut oikein niin kuin kivaa luettavaa. Se oli tämä siitä niin kuin merkittävä rani, että siinä pitkän synkän ajan jälkeen vihdoinkin tämmöistä vähän kevyempää Daredevilia, joka oli oikein mukavaa seurata. Siinä on semmoisia hyviä visuaalisia vitsejä ja se on niin kuin, siinä tavallaan niin Daredevilin henkilöllisyys on ollut julkisuudessa siinä, mutta nyt siitä on niin kauan, että ihmiset niin kuin ovat alkaneet jo unohtaa sitä. Ja miten hän itse siinä sanoi, että 1/3 New Yorkilaisista ajattelee, että joo, että se on totta, että Matt Murdock on. 1/3 ajattelee, että se oli vaan valetta. Ja että niin eihän nyt sokea mies voi olla supersankari, mitä ihmettä te höpisette. Ja sitten 1/3 ei kiinnosta, että Kardashianin häät on paljon tärkeimpiä. Ja tälleen niin kuin pientä tämmöistä huumoria. Yksi, minkä mä laitoin meidän Discord-ryhmäänkin, oli tämmöinen huikea paneeli, että siinä on joulujuhlat, ja sitten Matt Murdock tulee sinne, ja hänellä on paita, jossa lukee, että I'm not a daredevil. Tälleen niin kuin vähän huumoria, ja myös liittyy Born Agaiниin siinä mielessä, että siinä esimerkiksi Kirsten McDuffie esiintyy ensimmäisen kerran assistentti tällaisena yleisenä syyttäjänä, ja pikkuhiljaa hänen ja Mattin suhde siinä alkaa muodostumaan. Hyvin hauskaa luettavaa, kivoja kuvitusta. Noissa ekoissa numeroissa oli, ketä siinä oli, oliko Marcos Martin ja Paolo Rivera ne pääkuvittajat, ja sitten myöhemmin, kun toi Chris Samnee hyppää siihen pääpiirtäjäksi, niin siinä tavallaan se oikein vielä pääsee lentoon se koko rani, mutta ollut tosi kiva palata sen pariin pitkästä aikaa. Mutta sellaista mulle. No niin. Kuulostaa ihan hyvältä. Vanha Dark Avengers tietty on tullut luettua aina, koska meikäläinen joskus on saattanut kertoa, että fanittaa pikkusen Norman Osbornia ja se tuli aikanaan silloin luettua hyvin. Tämä oli varmaan ensimmäinen kosketus mulla itse asiassa Thunderboltseihin, kun tämä oli tämä Dark Avengers-versio, tämä Norman Osbornin tiimi. Ja
Mä en muista, onko mä tätä Wadein Daredevilia kuin paljon lukenut. Siitä on aikaa siis, jos näin olen tehnyt. Ja sitten mä unohdin, mitä sä sanoit? Bloodhuntia. Joo, no sen mä tietty Mm, luin. Mä varmaan puhuinkin siitä aikaisemmin. Mä tykkäsin, voi olla. siinä on varsinkin Doctor Strangein ja Miles Moralesin ne tie-init, ne on ihan Kyllä. kiinnostavia juttuja molempiin. Tämä vaikuttaa melko paljon tämä Blood Hunt ja sitten sen lopputulema liittyy taas, vaikuttaa koko maailmaan, niin Mm, kiinnostavaa myös siinä mielessä, kyllä. kyllä, Ni- kyllä. Ja Joo, mitäs pormestari itse? no, mä olen lukenut taas jonkun verran Marvelia ja lähdetään liikkeelle noista uusimmista, mitä mä oon lukenut tuolta internetin ihmeellisestä maailmasta. Eli mä luin sellaista sarjakuvaa kuin A Doctor Strange of Asgard. Ah, Kun Stephen Strange ei enää ole maan Sorcerer Supreme, kun se on Victor Von Doom, kun hän huijasi tämän pestin itselleen, niin Stephen Strange päättää lähteä Asgardiin ja päättää hakea sitten Asgardin tätä Sorcerer Supremen paikkaa. Mutta tietenkin. Asgardissa ei ensinnäkään ole ollut virallisesti Sorcerer Supremea ja se ei niinku ihan helposti lähdetä sitä hakemaan. Ja Asgardissa nyt sattuu ja tapahtuu kaiken näköistä. Siellä on joku muuan Loki mukana esimerkiksi ja hän nyt on tunnetusti myös havitellut joskus tätä Strangein paikkaa, niin kaikkea sattuu ja tapahtuu. Ja sitten siinä tulee tämmöinen pieni murhamysteeri myöskin mukaan. Ja vaikutti ihan hyvältä. Mä tosiaan ensimmäisen numeron ehtisin lukemaan, niitä taisi olla pari tässä kohtaa tullut. Mm. Siellä oli kirjoittajana Derek Land ja kuvitus oli Carlos Magnon. Ihan mielenkiintoista jatkaa tätä Strangein tarinaa. Sitten mä luin uutta Amazing Spider-Mania, eli 1/2025, eli Joe Kellyn kirjoitus ja Pepe Larraz on ollut kuvittajana tai tässä alussa sitten on niinku kakkososa siinä ekassa numerossa oli heti, missä oli Kelly kirjoittajana ja John Romita Junior tietty sitten mukana siellä kuvituspuolella. Mm. Ja tosiaan ensimmäinen tarina alkaa siitä, että Peter Parkerilla on työnhakijana, koska hän lähti pois Oscorpista ja pitäisi sitten lähteä hakemaan töitä, mutta Peterillä ei ole kauhean hyvä maine. No ensinnäkin, koska hän oli töissä Oscorpissa, sitten hänellä oli jossain vaiheessa se oma firma, mikä oli vähän kyseenalainen ja siellä sattui ja tapahtui kaikkea. Hän ei ollut kauhean hyvä bisnesmies sitten lopulta ja näin kaiken näköistä. Koska kyseessä on Peter Parker, Spider-Man, niin ainahan pahikset sitten häiritsee jopa työnhakua. Ja tällä kertaa sieltä hyökkää sitten Rhino paikan päälle hän sitten mellastaa siellä ja jostain syystä siellä on jotenkin kaiken takana myös eräs muuan Roderick Kingsley. Hänellä on kai pikkusen näpit pelissä jollain tavalla tässä ja vaikuttaa ihan hyvältä. Mä pari numeroa luin, luin myös sen toisen numeron. Mä en halua hirveästi enempää siitä kertoa, koska se saattaa sitten jo spoilata hieman enemmän, mutta se Mm. jatkaa mielenkiinnolla siihen esimerkiksi, miksi Rhino on valloillaan ja tosiaan Roderick Kingsley liittyy jollain tavalla tähän kaikkeen. Mutta sitten mä mainitsen sen erikseen, kun siinä ekas numerossa oli tämmöinen kakkostarina, missä oli tämmöinen Death to the Tyrant tarina. Öö, niille, jotka eivät tiedä, niin Roderick Kingsley on yksi Hobgoblineista. Itse asiassa se alkuperäinen Alkuperäinen mörkö, ilmeisesti. kyllä. Kyllä, mörkö suomeksi Hobgoblin. Ihastuttava suomennos kyllä, kun vaikea kuitenkin Hobgoblinia suoraan kääntää. Mhm. Mutta joo, jatka vaan siinä toisessa Kiitos. tarinassa sitten. Mä ajattelin, että mä en Joo, välttämättä spoilaa sitä, kuka on Roderick Kingsley, mutta hyvä juttu sitten. Näin, no, eiköhän aika se moni ollut aika saattaa pitkään tiedossa. mutta hienoa ei välttämättä tiennyt. Että... No en mä tiennyt, mutta se oli hyvä, että mä tiedän nyt. Nee. No joo, mutta tämä toinen tarina, Death to the Tyrant, niin tämä keskittyy taas Norman Osborniin. Ja kun Peter lähti Oscorpista ja Norman aikoo sitten tehdä
tämmöistä pikkusen hyvittää sitä vääryyksiä, mitä hän on ehkä saattanut tehdä maailmalle. Ja no siellä sitten saattaa olla joku, joka haluaa janoaa kostoa sitten Normanillekin, niin saadaan tämmöisen pikkusen tarinat liikkeelle siitä. Mutta tämmöinen mielenkiintoinen nähdä myös Osbornia heti tässä niinku uuden Jokelin runin heti alkumetreillä, niin että otetaan huomioon se, että kyllä se Norman on vahvasti mukana täälläkin. Ja sitten oli vielä niinku ihan semmoinen pikku loppu semmoinen, että siinä tiisataan vielä vähän jotain isompaa sellaista, mitä tulee tapahtumaan sitten vasta muutaman numeron päässä. Eli tulee tämmöinen uusi Hellgate is Open, ja sen niminen joku uusi pahis sieltä tulee maailmaan kuin Hellgate. Siinäkin oli Romita Junior piirtämässä, ja tietysti se on aina mukava katsella, koska, no, niin kuin olen sanonut, meikäläisen lempikuvittajia. Ja mainitaan sitten sen verran vielä, että Pepe Larrazin, niin hänen taide on taas vähän sellaista, niin kuin, vaatii pikkusen ehkä totuttelua tietyistä kohtiin, että niin silloin hänellä on paikoitellen semmoista mielenkiintoista, kun hän kuvittaa, niin hauska siis. Mä tykkään kyllä, mä oon muutenkin aina väliin, mutta sitten yhtäkkiä taas oli jotenkin semmoinen, että tällainen mielenkiintoinen tyyli, miten hän joskus kuvittelee tai kuvaa, miten hän piirtää, no niin, hyvin sanottu, niin on semmoinen, niin mutta tarinallisesti vaikutti mielenkiintoisesti. Mä aina tykkään siitä. Se on tosi mielenkiintoista, miten hyppätään uuteen Spider-Man-juoksuun ja miten se uusi tekijä niin kuin asettelee palaset ja mistä se lähtee liikkeelle ja mitä pahiksi ja sivuhahmoja se tuo isosti esille, niin ne on aina kiinnostavia. Kyllä. Odotan mielenkiinnolla sitä päivää, kun itsekin pääsen sinne asti. Nyt tosiaan tällä hetkellä Blood Huntti kesken ja sitten sen jälkeen se Wellesin Spider-Man on yksi niistä, mitä jatkan tietenkin, että sitten pikkuhiljaa jonain päivänä itsekin varmaan saavutaan nuo uusimmat numerot. Joo. No sitten seuraavaksi mainitaan vielä, mä luin tällaista lehteä kuin Superior Avengers. Eli Steve Foxen kirjoittama ja kuvitus oli Luca Maresca ja pikkusen Kyle Hodgson featuroimana. Eli tämä on tämmöinen One World Under Doom tie-in, jossa on tämmöinen Superior Avengers, eli Doomin oma Avengers-tiimi. Kun Victor Von Doomin adoptiopoika Christoph Bernard kokoaa tällaisen Avengers-jengin. Hän käyttää siihen Doomin tällaista aikakonetta ja hommaa tulevaisuudesta tällaisia Avengers-hahmoja, jotka on tai tämmöisiä, no Avengers-hahmoja, tämmöisiä pahiksia siis suoraan sanottuna, jotka kaikki nyt on Victor Von Doomin kannattajia. Ja mukaan tähän porukkaan kuuluu esimerkiksi Killmonger, ei se tuttu tietenkään, koska nämä on kaikki jotain ihme tulevaisuusvariantteja tai jotain, tai ainakin osittain. Sitten siellä on Abomination, mutta ei se tuttu Hulk-kaveri, vaan tämä on vähän tämmöinen Hydra, Captain Amerikka-tyylinen hahmo, eli sillä on semmoinen kilpi ja semmoinen, ja hän on hyvin siis Heil Doom-meininkiä ja näin poispäin, eli hyvin jännä. Sitten mukaan on Dr. Octopus, mutta tämmöinen naisversio, mutta ei sekään silti se tuttu naisversio, jota me ollaan nähty joskus sarjakuvissa tai sitten kenties animaatioleffojen puolella, vaan joku uusi tulevaisuuden Doc Ock. Sitten vähän tutumpaa hahmoa ehkä, niin oli Onslaughtia, Malekithia siellä mukana menossa ja sitten Ghost, mutta sitten taas ilmeisesti tämä Ghost on taas vähän semmoinen leffatyylinen, että niin kuin taitaa olla naispuolinen, kun taas se sarjakuissa tuttu hän on miespuolinen, niin tämmöinen ja sitten tosiaan nämä yrittää sitten saada hommaa niin kuin nykypäivänä. Siellä Doomilla nyt on tämä, kun hän on koko maailman keisari ja näin, niin siellä sitten muut sankarit ei ole ihan niin kuin Doomin kanssa samoilla linjoilla ja näin, niin sitten tarvitaan siis niin kuin tämmöinen
Doomin oma Superior Avengers, joka sitten ei nyt välttämättä vastusta hyviksiä, mutta yrittää niin kuin toimia eräällä tavalla sankarillisena, jotta Doomkin näyttäisi hyvältä tai jotain. Vaikutti ihan mielenkiintoiselta näin ensimmäisenä ja tosiaan kun on ison tie-in, niin siellä sitten vähän tarina saatti repeleet, kuin hyvin se niinku kestää tässä näin, mutta vaikuttaa siis mielenkiintoiselta, koska tässä on niinku uusia hahmoja, mutta vähän vaikuttaa tutuilta, että esimerkiksi tämä Killmongerkin, mikä mukana menossa, niin se vaikuttaa tosi paljon, mutta se taas on ilmeisesti jonkunlainen tulevaisuuden Black Panther tai jotain, niin sieltä saadaan ne on vähän niin kuin Dark Avengers-fiilistä, että on ne niin kuin Joo, tuli kans tosta kuvailun hahmot, perusteella. silti niin kuin pahikset, mutta sitten taas ne on vähän jostain tulevaisuudesta, jotta niin kuin, vähän on hassua. No joo. Sitten mä luin fyysisiä sarjakuvia, jos niin kuin voitte taas uskoa sellaista. Mä muutaman tästä äkkiä esittelen. Mä en tiedä, onko joku joskus kuullut tällaisesta, kun mä luin kun Chris Claremontin X-Meniä. Mä lueskelin tossa, ja tää on varsin hyvää kamaa. Mä pikkuhiljaa tätä lueskelen, tässä Omnibuksessa on niin paljon juttua, mutta nyt pääsin sentään kohtaan, missä mukaan tulee tämmönen kaveri kuin Magneto, ja hän haluaa kivasti sitten vastustaa tätä porukkaa, mutta siinäkin on jotain pikku twistejä tässä Magneton mukaan tulossa, ja mä tykkäsin siitä, että ei ole se ihan niin semmoinen selkeä juttu tämä, minkä takia Magneto sitten lähtee tätä porukkaa vastaan. Sitten, mä en muista, en mä varmaan aikaisemmin puhunut, synttärilahjaksi mä sain paremmalta puoliskolta Daredevil Omnibuksen Brian Michael Bendisia, ja tätä nyt olen tässä lukenut myöskin jonkun verran. Tämä on tosi mielenkiintoinen, mä tykkään, tämä koukutti todella paljon. En silti, olisiko mä ehkä just puolet melkein lukenut, en ehkä ihan, ja mä tykkään, Bendis on tosi hyvä kirjoittaa, tässä on tosi paljon tämä tarina on semmoista, että Daredevil ei ole se niin sanotusti päähahmo, vaan tässä keskitytään paljon enemmän Matt Murdockiin. Ja tässä keskitytään myös siihen niin kuin alamaailmaan ja siihen, että siellä on pikku valtataistelut ollut. Tämä jatkuu itse asiassa suoraan siitä, kun mä luin silloin meidän Echo-jaksoa varten sitä Saga of Maya Lopez-albumia, jossa nähdään muun muassa se hänen tarinansa, hänen alkutarinansa, miten hän tulee mukaan ja miten hän sitten ampuu Wilson Fiskeä ja tästä tulee sokea ja niin poispäin, niin alamaailma ei tykkää siitä, että Kingpin on sokea. Eihän sellainen voi johtaa alamaailmaa ja miten siitä tulee. Ja sitten saattaa olla, että joku saattaa kuulla myös Daredevilin henkilöllisyyden ja lähtee sitten jahtaamaan Matt Murdockia. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen niin, että oikeasti Daredevil on vähän niin kuin sivuhahmo ja tässä keskitytään nimenomaan Matt Murdockiin. Ja sitten tässä on heti alussa tämmöinen erillinen 4-numeroinen tarina, mikä taas keskittyy Ben-Urihiin. Hän selvittää siellä tämmöistä yhtä niin kuin tämmöistä mysteeriä, tämmöistä, ei nyt murhatutkimus sinänsä, mutta tämmöinen omanlainen pikku mysteeri, kun eräs pahis on kadonnut ja sitten hänen lapsensa on tällaisessa eräässä katatonisessa tilassa, niin hän yrittää selvittää, että mitä ihmettä on tapahtunut ja millä tavalla Daredevil liittyy ehkä asiaan jollain tavalla, niin tämä oli tosi mielenkiintoinen. Ja sitten oli hyvä, kun mä aloitin lukemaan tätä, niin tämähän siis kansikin kertoo isolla Bendis ja Malev. Ja mä olin heti sellainen, että kun mä aloin lukemaan tätä tässä näin, ja mä olin sellainen ensimmäisissä numeroissa, että no nyt on kyllä tosi outoa, että tämä alku kyllä näyttää ihan samanlaiselta kuin se Echossa oli,
kun siinä oli toi David Mack kuvittajana. Kunnes mä sitten huomasin, että tässä on erikseen alku, missä on David Mack kirjoittanut ne 4 numeroa, missä Ben Urich on mukana. Ja hänellä on tämmöinen hyvin tunnistettava kuitenkin tämä kuvitus sieltä juuri siitä Echostakin, niin oli semmoinen, että joo, aika selkeää, että hän oli tässä, ja sehän kyllä selvii sitten, mutta kun hän piirtää hyvin paljon tämän näköistä kuvaa, niin se on aika tunnistettava kuitenkin. Mutta mä tykkäsin tästä tosi paljon, ja tämä koukuttaa, ja mä jatkan sitä ehdottomasti, mutta kun mulla tuli tämmöinen pikkunen välipala niin sanotusti tähän, koska me olemme menossa Comic-Coniin, ainakin siis minä ja Jenna, ja siellä on Marvel-kirjoittaja, norjalainen Torun Grönbeck, ja itselle ei nimi sanonut heti yhtään mitään, joten totta kai mä tilasin pikkusen hänen tekeleitään. Ja ne tuli eilen postissa, ja mä ekan jo luin, eli hänen kirjoittaman Jane Foster and the Mighty Thor. Tämä on tämmöinen 5-numeroinen minisarja, joka itse asiassa jatkaa tosi hyvin vähän niin kuin sitä Jason Aaronin Thor-aikaa, koska Grönbeck hän oli hieman myös siellä kirjoittajana ollut kirjoittamassa jonkunlaista niin kuin esimerkiksi Jane Fosterin Valkyrieta sitten siinä sen jälkeen. Ja tämä tosiaan jatkaa vähän niin kuin sitä tarinaa, mutta myös ristee hiukan sitten uudemman Thor-runin kanssa. Et tässä tämä alkaa siitä, että Thor on kadonnut ja Mjölnir hakeutuu sitten Jane Fosterille. Ja Jane Fosterin pitäisi sitten lähteä tutkimaan, että mihin ihmeeseen Thor on kadonnut. Ja jostain syystä Thorin tutut pahikset siellä, kuten muun muassa Tyr ja Ulik the Troll ja sitten tämä, ei tämä Dark Elf ei ole Malekith, vaan se on se Curse, niin ne hyökkää Asgardia, ja siellä lähtee semmoinen pikku sota pystyyn, ja Enchantressilla on näpit pelissä, ja siellä on sitten iso sota menossa, niin onhan siellä sodanjumala Areski sitten paikan päällä vähän riahumassa. Ja vaikutti tosi hyvältä, ja mä tykkään siitä, että tässä otetaan hyvin paljon huomioon tätä Jane Fosterin niin kuin aikaa Thorina, sitä, että hän on nykyään Valkyrie, ja miltä tuntuu se, että hän saa uudestaan taas Thor-voimat itselleen. Vaikuttaa tosi niin kuin mielenkiintoiselta. Ja siis Jane Foster and the Mighty Thor, sinänsä ehkä, niin kuin, joo, hän oli Mighty Thor itse, mutta tässä jää Thor itsessään aika pieneen rooliin tässä tarinassa. Mutta tämä oli tosi hyvin kirjoitettu, mä tykkäsin tästä, ja tässä oli Michael Dowling taisi olla kuvittajana tässä albumissa. Ja mä oon itsekin sen aikanaan lukenut Unlimitedissa silloin, kun se oli uusi. Et se oli mun mielestä kans ihan kiva semmonen hauska pieni sotakertomus siellä. Joo. Ja se oli just hauskaa, että siellä justiinsa oli sekä tämä asgardilainen sodanjumala Tyr ja sitten tämä kreikkalaisten Ares. Se oli mielenkiintoista nähdä molemmat siellä. Ja niin, joo, hauskoja juttuja. Ja kyllä. Justiinsa se, että se oli tosi kiva nähdä justiinsa Jane Thoria taas, koska kuitenkin niin tämmönen itselle rakas hahmo. Joo, kyllä. Ja sitten kun mä ostin 2 albumia, mitä tämä Torun Grönbeck on tehnyt, ja mä ajattelin, että otetaan jotain muutakin kivaa siihen sitten, ja kyseessä on hänen Carnage, Born Again. Ei ole Daredevil Born Again, vaan Carnage Born Again tarina kokonaisuus. Ja tässä siis tämä albumi, tähän kuuluu tämmöinen Web of Carnage one shot vuodelta 23, ja sitten on ihan Carnage-lehden 23 numerot 1-4. Ja tämä alkaa siitä, kun Carnagehan on jonkunlainen jumalhahmo. Hän ei tarvitse enää ihmishostia itselleen, vaan hän voi mennä miten sattuu tuolla ympäri multiversumiakin ja niin poispäin. Ja tämä eka tarina on tämmöinen täydellinen multiversumitarina,
Hän pyörii tuolla jossain multiversumissa, ja hän nyt ensin hankkii tästä meidän tutusta maailmasta tämmöisen ihmishostin itselleen, ja tämmöisen John Shade-nimisen poliisin, josta hän ottaa hostin, ja sitten hän päätyy yhtäkkiä maa 31. Hän tapaa siellä Morlunin. Aha. Morlun, joka on heikentynyt, täysin voimat mennyt ja näin poispäin. Mutta Morlunin maailmassa on tämmönen toinen Spider-hahmo kuin Kraven the Hunter Spider. Eli sen maan Spider-Man on Kraven. Ja sen lisäksi, että hän on Spider-hahmo, niin hänellä on Inheritor-voimat, eli tämän Morlunin klaanin voimia itsellään. Ja no Morlun ei ensinnäkään tykkää tämmöisestä Abominationista, että se on sekä Spider-Totem että Inheritor. Ja onhan siellä tämän maailman Venomkin mukana menossa, joka on Cletus Cassidy. No joo. Se on oikeastaan tämmöinen vähän irrallinen periaatteessa tämmöinen aloitus siihen, että miten sitten Carnage siellä taistelee. Ja sitten hän alkaa tämä niinku oma juttu, jossa hän menee tonne Omnipotence Cityyn. Eli tähän asgardilaisten tai tämmöisten jumalten kirjastoon. Hän menee sieltä vähän etsimään tietoa, ja tämä kirjastohoitaja sanoi, että, että sä oot etsimässä niin kuin tietoa, ja laittaa sellaisen periaatteessa semmoisen ajatuksen Carnageen, koska Carnage kuvittelee olevansa jonkunlainen jumalhahmo. Niin voiko olla jumala, jos ei kukaan palvo sua? Ja miten sitten, kun Karnakella ei enää ole edes tätä isäntää, niin tästä hän saa jonkunlaisen idean, ja sattuman kaupalta hän joutuu vielä meidän maapallolle yllättäen, niin jostain syystä hän keksii idean, että hän tarvii itselleen siis isännän. No, isännäksi ei kelpaa ketä tahansa, vaan hän haluaa Cletus Cassidyn, joka on kuollut joku 10 vuotta takapakkiin, joten Carnage hienoilla jumalallisilla voimilla tuo eräällä tavalla sitten tämän Cletus Cassidyn takaisin elävien kirjoihin. Todella skifi meininki, miten Carnage siihen pystyy, mutta pystyy nyt kuitenkin. Mutta sitten se on Cletus Cassidyn homma hankkia tämmöinen eräänlainen uskon lahko tai jotain porukkaa, jotka alkaisivat uskoa Karnakeen ja eräänlaisena jumalana. Ja tähän vaikutti ihan mielenkiintoinen. Mä tosiaan ihan pari numeroa tässä alkuun luin, ja että vaikutti mielenkiintoiselta. Tämä, että Cletus Cassidy on ollut kuolleen aika kauan, hän ei edes tiedä sosiaalisesta mediasta tai näin, niin sieltä sitten on kiva ottaa pikkusen mallia ja lähteä niin kuin hulluutessa murhaamaan jengiä oikeastaan vähän niin kuin mielipuolisesti ja näin poispäin. Kaikkeen liittyy myös Antivenom, a.k.a. Flash Thompson, joka sitten saa selville, että tämmöinen hullu murhaaja kun Carnage liikkuu taas jossain meidän maailmassa, ja se pitäisi kai jollain tavalla myös pysäyttää. Tässä niinku tämmöinen pikakuvaus tästä, jos ei ollut liian sekavaa, mutta tosiaan Torun Grönbeck on tämän päätarinan kirjoittanut, mutta sitten niinku, siellä on Ram V, vai onko se Ram Viides, ja Christos Gates, jotka on sen Web of Carnagen kirjoittanut, ja kuvittajana sitten tässä pääjutussa on Pere Perez, ja Francesco Mana oli tässä Web of Carnageissa. Vaikuttaa kiinnostavalta, oli hän nätin näköistä myöskin, ja tosiaan nämä oli sellaisia, että mä halusin nämä kaksi just sitä varten, että Torun Grönbeck on Helsingissä siellä Comic-Conilla. Mä ajattelin käydä vähän ehkä nimmariakin näihin pyytämässä, niin ihan hyvä ostaa. Ja tämä Carnage-tarina tosiaan alkaa tästä, niin mun täytyy varmaan myös ostaa jossain kohtaa jatko sitten, koska tämä koukuttaa kyllä sen verran, että kyllä mä haluan tietää sitä, mitä numerosta 5 eteenpäin myös tapahtuu. Mulla on semmoinen muistikuva, että tämä Karnake-lehti oli 8 numeroa, että sitten taisi vaihtua kirjoittaja ja taisi vaihtua sitten
täysin myös juoni periaatteessa. Mutta tämä on niin kuin siitä mielenkiintoista, kun tähän liittyy kaikki nämä Venomin King in Blackit ja muut ja Carnage tämmöisenä jumalhahmona ja näin, niin tämä on mennyt aika skifiksi tämä homma viime vuosien aikana, ja mä osan sieltä tiedän jostain Venom-seikkailuista tai näin, mutta paljon on mitä mä en ole lukenut, ja tämä oli vähän semmoinen, ja mä tykkään, tämä on tyylikäs tämä kansikuva myöskin, tämä ei kauhean niin kuin, tämä ei ole välttämättä semmoinen ihan lapsille sopiva myöskään, että täällä on aika veristä menoa, kun Karnake aloittaa aina sen verilöylyn, eli Carnage. No joo, tämmöiset, mitä mä oon lukenut tällä kertaa. Pitäisikö meidän jutella sitten ehkä meidän jakson pääaiheesta? Olisiko Daredevil Born Again aika? Kyllä, voisi hyvin olla. Hyvä. Oliko meidän kuulijoilta tullut mietteitä? Mä kuulin, että näin olisi. Oliko Jennalla useampia ehkä mietteitä, yhdet mietteet, useampi? Mites oli? Onko Ossilla jotain? Mulla on, Joo, sano vaan Ossieka. mulla on yhdeltä ihmiseltä vähän tuollaista, sanoisinko, runollista tekstiä. Mä en muista, että oliko siinä ideana, että joku muu lukee osan siitä ensin. Mulla taitaa olla aloitus, sit sulla ja sit Nikellä. Näin minä myös sen ymmärsin, että se olisi näin. Joo. Okei, no niin, hyvä. Kyllä. Rakas Joo, ystävämme minullakin on vain yhdeltä ihmiseltä tässä. Mutta oliko Nikellä sit kahdelta ihmiseltä? Ei, mulla on vain yhdeltä. Koska mä tiedän, että meillä on yksi kuuntelija, joka on kirjoittanut pitkät mietteet, Niin, mitä meillä ei ole. missähän ne on? Mutta no, ne päätyvät jaksoon toivottavasti myöhemmin. Me editoidaan se tähän kyllä mukaan, ei hätää. Kyllä, joo, Mutta Mutta jos aloitetaan. minä aloitan sitten. Ole hyvä. Aloita sinä Että- sitten. Eli meillä on meidän ihanalta Jyrviseltä mietteitä. Ja tosiaan osa 1 on nyt mulla, sitten Ossilla, sitten Nikellä. Näin ymmärsin. Eli Jyrvinen. Moro ja arvostelussa MPS eli Mahtipaholaissarja Spidey Time is over, I turn there, Rhyming Devil. Kaikille pelkkää hyvää, I'm not evil. Tällä paholaisella on sarvet. Revin ne irti päästä, nyt on pelkät arvet. Oon välillä pimeä ja hulluus ei päästä irti. Hajoon ja sekoon, silti nautin elämästä ja tää arvostelu alkaa tästä. Jee, sama fiilis kuin edellisen arvostelun alus. Lisää tulee, koska ihanat juontajat niin halus. Tällä kertaa pikku marvelistit pistää herkät korvat ja silmät kiinni. Menette peiton alle, eiks niin? Kattokaa mieluummin Spidey ja sen mahtavia ystäviä. Sori, tää sarja ei ole teille, aikuiset vaan nyt nauttii. Totta, nyt on isojen poikien sarja kyseessä, ja mä sainkin sitten jatkoa tälle. Jyrvinen, meidän riimimestariimme, kirjoittaa näin. Matt Murdock tuo sokea lakimies. Daredevilinä Hell's Kitchenia puolustaa paikat veressä ja hies. Rikollisia sauvalla kovaa mäiskii, taitavasti esteiden yli hyppii. Superaisteillaan vihollisten liikkeet kuulee ja aistii. Punisher mukana myös tuomitsee ja räiskii. Muse tuottaa paljon julmuutta ja tuskaa, Daredevil aikeet estää ja luut murskaa. Todella julkea on tää paholainen, silti ansainnut sankarin maineen. Onnistuu kaatamaan sänkyyn joka naisen, nousee pohjalta vaikka menetti melkein kaiken. Nyt Kingpin uutena kaupungin pormestarina häärää, näyttää kaikille kuka täällä määrää. Sarja oli täynnä brutaalia toimintaa, menoa veristä ja synkkää. Jyrvinen silti Devilia katsoa tykkää. Ei ollut yhtään hetkeä tylsää. Veret valuu ja päälle roiskuu. Tämä useasti toistuu, en silti ruudun edestä poistu. Ja tääkin sarja sai silmät kostuu. Ja sitten Nikela on vissiin siellä päätös. Kyllä, totta kai mietteet normaalisti. Hell yeah, mikä sarja. Huhhuh, this devil got me again. Piti otteessaan koko matkan. Rakastin sitä Netflix Daredevilia. Tää oli samaa menoa, mutta todella monta kertaa parempi. Next level. Charlie Cox ja Vincent D'Onofrio
toimivat täydellisesti ja muut, jotka palasivat tuttuihin rooleihinsa. Niin siisti ja edelleen parhaat valinnat. Heti ekan jakson alussa innostuin ja sit järkytyin, Ripfoki. Olin vaan, kuinka te julkeatte tehdä tällaista. Tunnari siihen päälle ja luoti osui välittömästi herkkään kohtaan. Oisin halunnut nähdä häntä vielä enemmän. Karenin ruutuaika oli pieni, rakastin kohtauksia, kun häntä näkyi. Tosi hyvä lisä oli ne PP Reports. Pidin paljon White Tigerista. Sydäntä riipaiseva oli hänen tarinansa ja vielä, kun mulle selvisi, että näyttelijäkin kuoli. Tykkäsin julkean paljon, miten sarja jatkoi mahtavasti Matt Murdockin tarinaa. Arvosana Daredevil Born Again sarjalle 9+/10. Nautin. Odotan jo innoilla toista kautta. Tällaiset oli tällä kertaa Jyrinä arviot. Erittäin hyvin jyristy. Siis Kyllä. aivan huikeeta tämä, niin kuin, miten jaksaa vääntää riimejä ja keksiä noita. Siis tosi kivaa kuunneltavaa ainea luettavaa. Ja huomaa kyllä, että siinä on niin kuin, todellinen Marvel hullu paikalla, että aina Ja siis- innostuu ja on... Ja siis tollasen voisi ottaa niinku ihan laittaa Disneylle, että hei, tässä olisi teille recapsit vaikka se niinku seuraavan Niin. kauden alkuun, että tällaisena riimimuodossa niin me voidaan Niinpä. jutella vähän, että totta kai Disney-Marvel-yhteyttä, niin voitte ehkä käyttää sitten siinä alussa kertauksena. Mhm. Kyllä. Elikkä siis niin, oliko Sienalla sanottavaa? Siis ihan törkeän ihanat arviot taas. Mä en kestä jotenkin tää ihana, kuinka panostaa meidän niinku kuulijatkin näihin. Siis se on aina ihanaa kuulla kuulijoiden niinku mielipiteet. Oli siis niinku joku yksi lause tai sitten just joku tämmönen, mutta se on vaan niinku ihan mahtavaa kuunnella tolleen, niinku, kun on innostuttu kunnolla ja panostetaan tollain niinku näihin arvosteluihin niinku, tai niinku mietteisiin. Niin siis kiitos Jyrminen ihan super paljon mietteistä. Kyllä, erittäin hyvin sanottu. Siis tulee vaan hyvä fiilis, kun niinku muutkin niinku lähtee tällä lailla, koska myös niinku arvosteleminen ja kritisismi, nekin ovat luovaa työtä, nekin ovat oman taiteen muoto, ja se, että ollaan niinku kannustettu muita siihen. Ja sitten vielä, siis niinku Jyrviselle vielä ekstra se, joka on vielä jotenkin niinku, aivan niinku huikeaa tällä niinku, multimedia periaatteessa niin kuin työskentelyä, että jatka samaan malliin, aivan loistavaa, ja me näitä kyllä mielellämme jatkossakin luetaan aina, ja samoin myös muut siis katsojat, kuulijat, muistakaa, että saa aina, kun olette kattonut jonkun tämmöisen, niin lähettäkää meille vaan, jos haluatte, että luetaan arviota, niin täällä jaksossa. Me ei aina muisteta ehkä niitä kysyä, mutta niin ollaan kyllä aina mielellä johtamassa, että nyt esimerkiksi siellä taitaa niin Thunderboltsi ihan justiinsa olla, että kun olette nähneet sen, niin voitte vaikka ensin kysyä tietenkin, ollaanko me nähty se jo, ettei tule spoilereita, mutta mielellämme otetaan sitten vastaan varmasti. Mä menen ainakin heti ensi iltaan katsomaan sen heti päivän ensimmäisen näytöksen, että uskottavasti nice. olen nähnyt sen siihen mennessä, niin voi laittaa vaikka meikäläiselle mietteitä tulemaan. Toki mä luulen, että tämä jakso tulee vasta pihalle jo sen verran myöhemmin, kun se on se elokuva tullut ensi iltaan, koska mehän nauhoitellaan tätä päivää aikaisemmin. Thunderbolts tulee huomenna, joten tämä jakso ei ehdi huomiseksi ulos, vaan menee vähän pidemmälle, niin siihenkin mennessä varmaan ehkä jotain mietteitäkin ollaan joltain saatu. Eli meillä on kun onkin Pandan mietteet saapuneet, joten otetaanhan myös Pandan mietteet Daredevil Born Againista. Ja Panda taisi lähettää kaikille meille myöskin, eli 3-osasena. Ja kenellä se oli alku? Minulla. Mahtavaa. Jenna. Kerro meille, mitä Panda sanoo. No niin. Ei Pandat osaa puhua. Tää osaa. Kirjoittaa se ei osaa, mutta puhua se on osaa. totta. Joo, no niin, mutta luetaan silti. Okei, jakso 1.
Nyt se sitten alkoi. Alussa olin hyvin skeptinen sarjaa kohtaan ja en ollut varma pidänkö sarjasta. Ei ollut mitään ennakko-oletuksia, joka on toisaalta hyvä. Sarjan alkaessa näemme tutut kasvot Mattin, Karenin ja Fogin. Kaikki näyttää menevän hyvin, kunnes tulee kauhein asia ikinä ja Bullseye tappaa Fogin. Kun tämä tapahtui, huusin ääneen, että mitä helvettiä, ei ne voi häntä tappaa. Ne kuitenkin teki sen, ja tämä ei riittänyt, niin Karenin piti lähteä muualle asumaan, ja Matt on yksin New Yorkissa. Pidin siitä, kuinka Fisk ja Matt pystyi keskustelemaan eikä vaan tappelemaan. Mattin Echo-viittaus Fiskille nauratti. Nyt Matt taistelee itsensä kanssa mitä tekee, kun on jättänyt Daredevilin kokonaan. Fiskistä tulee pormestari ja odotan innolla, mitä se tuo mukanaan. Veikkaan, että Fiskillä ei ole puhtaat jauhot pussissa. Mattin uusi suhde kyllä vaikuttaa hyvältä, jos se olisi pysyvää. On mahtavaa nähdä, miten Matt päätyy takaisin olemaan Daredevil, mikä siihen johtaa. Odotan innolla, miten tämä jatkuu. Jakso 2. Nyt alkaa toinen jakso ja se alkaa heti kunnon toiminnalla. Fisk pitää uuden vuoden puheen pormestarina ja Fiskin näyttelijä kyllä osaa hommansa. Introa on pakko kehua, se on kyllä niin hienosti toteutettu ja se on yksinkertainen ja pidän siitä. Pidän paljon näistä The BB-raporteista, ne tuo kivaa pientä lisää sarjaan. On mahtavaa nähdä Matt jälleen omalla osaamisalueellaan eli asianajajana. Mattin uusi asianajajatoimisto on kyllä kiva, mutta on ikävä vanhoja kavereita, mutta kyllä tähän toivottavasti tottuu. Ben Jurikin sukulainen on tässä ja hän on myös toimittaja, niin siisti pieni easter egg ekaan sarjaan. Kyllä se kuningas Nuppineula on vielä olemassa, olen siitä aika varma. Hector on White Tiger. En tiedä mikä hahmo on, mutta tiedän nimen ja varmasti päästään tutustumaan siihen paremmin sarjan edetessä. Fiskin parisuhdeterapiassa en olisi osannut odottaa tätä, ja se terapeutti on Mattin seurustelukumppani. Jännä nähdä, miten tämä kehittyy. Tässä on niin paljon mielenkiintoisia henkilöitä ja heidän välisiä suhteita, ja ne on kuvattu todella hyvin, ja näyttelijät osaavat hommansa todella hyvin. Jakso 3. Viikko on mennyt nopeasti ja pääsee nauttimaan jälleen kerran paholaisen seikkailuista. Jälleen kerran intro pysäyttää ja vetää kylmät väreet. Se on niin upea. Tykkään edelleen näistä The BB-raporteista. Ne tuo ihan tavallisen kansalaisen tunnelmia tapahtumista ja se sopii minusta hyvin tähän. Siis monessa kohtaa ollaan näytetty jonkinlaista tatuointia, joka näyttää hiukan Punisherin logoa. On mahtavaa jälleen nähdä Matt itse toiminnassa, eli asianajana, sillä onhan Matt sanonut, että I am a very good lawyer. En tiedä menikö oikein. Kyllä Matt osaa hoitaa lakiasiat. Oikeudenkäynnissä kuultiin Officer Moralesin nimi, kun puhuttiin White Tigerin teosta ja niistä tehdyistä raporteista. Niin voiko Officer Morales olla Milesin isä? Tykkään siitä, kuinka Matt taistelee oman pään sisällä, että haluaako hän olla Daredevil vai ei. Charlie Cox osaa näytellä sitä taistelua todella mahtavasti. Pidän kovasti myös White Tigerin asusta ja se on todella siisti. No sinne meni sitten White Tiger ja sen Punisherin logoa käyttävä poliisi. Siis meillä on myös korruptoituneita oman oikeuden jakajapoliiseja. Siis kun White Tiger ammuttiin, olin, että mitä vittua, miksi? Nämä on monessa osassa ja mä voin... Joo, no niin. Siinä oli ensimmäiset 3 jaksoa. Hyvä, hyvä. Hiilaan kyllä erityisesti loppua, niin kuin, että, Siinä oli. koska se on oikeasti siis itsekin se kuolema, se tuntui niin pahalta siinä, ja sitten varsinkin kun se oikein niin muistan siinä jaksossa, kun ne oikein niin kuin, makustelee sitä, että mitä tässä on, miksi tämä tunnelma on edelleen näin kireä, ja eikö me juuri päässyt tästä pälkähästä, ja pum. Näin on. Kyllä. Jep. Voitaanko putkeen heti sitten vielä loput ja sitten jutellaan? Joo. Ilman muuta. Joo. Jakso 4. Tykkään tässä sarjassa siitä, että näytetään myös ihan tavallisten New Yorkin asukkaiden elämää, vaikka sitä on aika vähän, mutta tuo kivaa lisää sarjaan. On jännä nähdä, milloin Matt vetää puvun takaisin päälle, koska kaupunki tarvitsee paholaista. Vanessan ja Fiskin parisuhdeterapiasessiot ovat todella kiinnostavia ja tehty juuri oikealla tavalla. Saadaan myös lisää tietoa heidän historiastaan ja kaikesta muusta. Siis mainittiinko tässä sarjassa just Skrullit? Siisti pieni easter egg liittyen muuhun MCUhun. Tykkään todella paljon kuinka Mattin kuuluu ja kuinka se kuvataan tässä sarjassa. Kuinka kuva sumentuu ja sitten Matt kuulee vain tietyn ihmisen äänet. Niin siistiä, kuinka Mattin supervoimat kuvataan. On siistiä nähdä Matt asianajajahommissa, mutta kyllä olisi siistiä nähdä myös Matt paholaisena jälleen. Paholaista on alkanut tulla jo ikävä.
Siis mitä Fiskille on tapahtunut? Hänen työntekijät mokasivat ja sitten Fisk vaan hyväksyy sen. Siis pormestari Fisk on hyvin erilainen kuin kuningas Snuppineula. Tavallaan tykkään sitä, mutta toisaalta haluaisin nähdä vielä kuningas Nuppineulan, joka johtaa rikollisjengiä. Matt on jälleen päässyt paholaisen töihin, kun lähtee selvittämään White Tigerin tappajaa. Siis täällä on Frank ja siis Punisher! Hectorin tappaja ei ole ollut Punisher. Saatiin Punisher mukaan menoon, niin siistiä. Siis mä en vaan kestä nähdä Mattia, kuinka hän häiritsee Fogin kuolema, ja se kuinka se on Mattin syy, että Fogi kuoli, vaikka Matt ei olisi voinut tehdä mitään toisin. Välillä vaan mietin, että miten hemmetin hyvä Mattin kuulo oikeasti on. Siis me saadaan meidän paholainen ja kuningas Snuppineula takaisin ihan varmasti lähiaikoina. Jakso 5. Sarjassa on todella kivasti minusta kuvattu ihan tavallisten ihmisten elämää New Yorkissa, eikä vain Mattin ja Fiskin elämää. Siis Kamalan isä Yusuf Khan. Siis en osannut odottaa häntä, mutta mahtavaa nähdä hänet jälleen kerran, hänen isänsä. Miss Marvel mainittu, ja tämä kertoo myös yhteydestä. Minusta kiva yhteys isompaan MCU-hun. Mutta Matt ei ollut kuullut Miss Marvelista, aika hauska. Mutta olisi kiva nähdä Daredevil ja Miss Marvel yhteistoiminnassa. Mattin superkuulo on kyllä ihmeellinen ja todella hyvä. Toivottavasti Matt pääsee taas paholaisen hommiin, koska Matt tajuaa, että paholaista New York tarvitsee. Kuitenkin ihmettelen, miten rauhallisena Matt pystyy olemaan koko pankkiryöstön ajan. Yusuf on kyllä hauska nähdä, kuin osaa toimia paineen alla myös. Mattin ja Yusufin yhteistoiminta on kyllä mahtavaa. Matt siis avaa pankin holvit juuri omalla superkuulolla. Matt on kyllä really good one layer. Really good one lawyer. Sitä vaan mietin, että miten helppo on soluttautua poliisiksi New Yorkissa, mutta onnistuu se. Ja Matt pääsee jälleen vauhtiin, kun antaa paholaisen tulla ja taistella Devilia vastaan. Matt huijasi kaikkea ja se vaihtoi timantin karkkiin. Khan kutsui Mattin lounaalle ja nähdäänkö me Kamala Khan? Se olisi siistiä. Niinpä. Jakso 6. Siis onko Swordsman sama tyyppi kuin Hawkeissa vai kuvittelenko vain? Tämä Muse, jos osaan kirjoittaa oikein, niin se on aivan sairas tyyppi. Miksi sarjan tekijöiden pitää kääntää veistä haavassa ja näyttää pätkiä Fogista? Heatherin pohdinta maskin käytöstä on hyvin kiinnostavaa ja samalla Matt on käyttänyt maskia. Siis Heather haluaa haastatella Frankia, siistiä. Mistä Heather tietää, että Matt on työskennellyt Daredevilin kanssa? Kun ei Matt ole kertonut sitä ainakaan. Heatherilla on jotain salattavaa varmasti. Siis graffiti, joka on tehty verestä, niin siisti ja samalla kauhea ajatus. Angela tuli puhumaan Mattille, että hänen pitäisi tehdä jotain ja kuinka Mattin näki toivon ja halusi auttaa omalla tavallaan, ei asianajajana, vaan paholaisena. Etsivä Kim näyttää minusta samalta kuin Spider-Man-pelien etsivä, vaikka ei ole edes saman niminen. Siis Yuri Watanabe. Mut näyttää samalta. Siis Muse on niin karmivan näköinen. Mut samalla Muse on siisti, vaikka sarjamurhaaja ei kyllä saisi olla noin siistiä ja kiehtova. Mä en tiedä miksi, mutta Musen graffitit on siistejä. Fisk kokoaa omat erikoisjoukkonsa, että Muse saataisiin pysäytettyä, mutta en usko, että he pystyvät siihen. Jos nämä tappaa Angelan, niin kuin hänen setänsä, niin en kestä. Mattin pitää pelastaa Angela. Mattilla on nyt syy pukea paholaisen asu ja hän tekee sen. Daredevil on palannut. Ei ne saa tappaa Angelaa. Muse on ihan hirveä. Siis kuinka se vaan imee veren toisesta on niin kamalaa. Molemmin Kingpin ja Daredevil on back. Molemmilla on omat isot taistelut, jotka päästään molemmat irti. Muse ei varmastikaan kuollut. Matt pelasti Angelan, kiitos. Ensi viikkoa odotellessa. Aivan mahtavaa siis tämä tunteiden niin kuin, nousu, mikä täältä tulee esiin. Ja samalla niin kuin, erittäin hyvä kertaus meille kaikille, että mitä näissä jaksoissa tapahtui. Niin se on totta. Erittäin hyvä. Mä rakastan tätä, että näkee reaaliajassa sen, että okei, nyt se on mennyt tossa kohtaa, niin tämä menee just ihan täydellinen. Kyllä. Kyllä, ja sitten... Jaha, oliko sitten vielä viimeinen osuus? Niin. Eli jakso 7. Daredevil on takas. Myös Fisk tietää sen, niin saa nähdä, mitä pormestari tekee asialle. Angela on elossa, mutta kuitenkin Musen teot vaikuttaa häneen. Mietin vaan, milloin Mattin uusi rakastettu joutuu uhatuksi, ja Mattin pitää pelastaa myös hänet. Siis Muse on käynyt Glennin terapiassa. Siis Glenn joutui nyt sitten pulaan, ja Mattin on pakko mennä pelastaa hänet paholaisen puvussa. Musen piirustukset ja taideteokset on kyllä upeita, mutta se
millä ne on piirretty, niin on ihan helvetin ällöttävää. Musella ja Mattilla on sama rakastamisen kohde, nimittäin Heather Glenn. Matt oli hämmentynyt, niin se kolkkaa vahingossa pormestarin alaisen. Muse on ihan hirveä tosta vaan vetäsee toisen käden auki ilman mitään varovaisuutta. Daredevil vaan hyppää ikkunasta ja alkaa mäiskiä jälleen kerran Musea. Siis mä luulin, että Daredevil ei tapa, mut se vaan vetäisi jonkun koukun Musen läpi. Paiskoi Musea ihan helvetin lujaa, kunnes Heather ampui lippaan tyhjäksi ja Muse kuolee. Heather on pahoissa kivuissa ja Matt vei hänet mukanaan ja toivottavasti osaa auttaa ja pelastaa hänet. Siis pormestari haluaa, että hänen uuden iskuvoimat tappoi Musen, vaikka se oli Daredevil. Siis toimittaja, en muista nimeä, niin ei halua sit tehdä, vaan kertoo asian toivottavasti oikealla tavalla. Heather on elossa, kiitos! Mattin on pakko kertoa Heatherille, että hän on Daredevil, vaikka se vaikeuttaisi asioita. Uudet iskuvoimat on nyt New Yorkin pelastus, vaikka totuus on ihan eri. Vanessa lähetti tappajan Fiskin kimppuun, mutta siis Puck tappoi sen tosta vaan. Jälleen kerran hyvä jakso. Jakso 8. On tää vaan niin mahtava sarja edelleen. On mahtavaa nähdä, kuinka Matt tietää, että New York tarvitsee paholaista, mutta Matt ei välttämättä ole vieläkään valmis siihen. Matt pukee puvun vain, kun joku hänen tuttunsa on vaarassa. Siis Fisk näytti Vanessalle Adamin, ja uskon, että se tulee vaikuttaa heihin. Tykkään todella paljon siitä, kuinka sarjassa pureudutaan ihmissuhteisiin ja kuinka ne kehittyy sarjan myötä on niin upeaa. Vanessa on kyllä yhtä sekaisin kuin Fisk, joten he sopii toisilleen. Tässä ei ole pitkän aikaan tullut PP-reportteja tavallisilta kansalaisilta ja kaipasin kyllä niitä. Ne tuo lisää intoa ja elämää sarjaan. Siis Bullseye on pääsemässä vapaaksi ja muut ovat ok asian kanssa, paitsi Matt, koska Matt tietää hänen olevan Bullseye. Vaikka sarjassa on paljon keskustelua ja vaikeita sanoja itselle, niin siitä ollaan tehty niin hyvä, että ei tarvitse kaikkea ymmärtää. Sarja on silti hyvä ja mulla ei ole tullut tylsää hetkiä tämän sarjan aikana ollenkaan. Vaikka taistelut on siistejä, niin ovat kyllä ihan peruskeskustelut tehty hyvällä tavalla. Siis Fisk näyttää niin upealta valkoisessa puvussa ja myös Vanessa omassa punaisessa puvussa. Siis Bullseye pääsi pakoon puraisemalla oman hampaansa irti ja tappoi sillä vartijan. Se oli kyllä todella siisti kohtaus ja miten kekseliästä. Siis Fiskin juhlat on kyllä kunnon rikkaiden ökybileet tietenkin. Siis Fiskillä on niin monessa eri asiassa sormet pelissä ja se kuinka Fisk hallitsee kaikkea, se on kyllä aika siistiä, miten pystyy käsittelemään sitä kaikkea valtaa ilman hulluuntumista. Matt otti luodin vastaan Fiskin puolesta. Mitä helvettiä? Tässä sarjassa tapahtuu niin paljon ja tunnelman rakentamisen nämä osaavat. Miten tässä pitää odottaa muka taas viikko? Haluan tietää, miten Matt selviää. Niin upea sarja. Jakso 9. Finaali. Vihdoin ollaan päästy finaaliin tästä sarjasta. Innolla odotan, miten sarja päättyy. Tykkään, että nähdään myös, kuinka Vanessa on ollut se, kuka on koko ajan pitänyt lankaa itsellään. Sarjan pääpahis onkin Vanessa. Tykkään, kuinka Vanessa osaa toimia hyvin huomaamatta. Siis Matt ammuttiin ja herättyään hän haluaa vaan tehdä työtään ja selvittää Fogin tapauksen. Se kertoo, kuinka tärkeä Fogi oli Mattille. En voi antaa liikaa kehuja kaikille Daredevil-näyttelijöitä. He osaavat hommansa ja he kaikki sopivat rooleihinsa. Fiskin kätyrit ovat todella hurjia. Puck pystyy tosta vaan katkaista New Yorkin sähköt ja mennä sairaalaan Mattia tappamaan. Siis Frank on mukana menossa. Siistiä. Team up. Daredevil ja Punisher kunnolla. Siis Daredevil ei halua tappaa ketään ja Frank haluaa, niin se tuo mahtavaa yhteistyötä heille ja hiukan ehkä riitaa. Mutta sellaisia ne ystävät on. Siis Karen tuli mukaan seikkailee. Siistii. Vanhat tulee takaisin suurta taistelua varten. Fisk on pormestari ja tuntuu, että koko kaupunki hajoaa. Fisk haluaa vain omaa etuaan eikä ajatellut kaupungin parasta, vaikka lupasi.
Punisher on kunnolla taas oikeassa hommissa, missä hänen kuuluu olla. Riehumassa kaikkialla ja pistelee ihmisiä turpaan. Siis Kingpin just halkaisi kallon kahtia pelkillä käsillä. Miten sillä on niin paljon voimaa? Ja se oli kyllä siistiä ja ällöä saman aikaan. Daredevil tarvitsee armeijan ja se tarkoittaa vaan, että ensi kaudella näemme uusia hahmoja ja varmasti myös vanhoja. Haluan Spider-Manin ja Miss Marvelin auttamaan Daredevilia ainakin. Tämä oli kyllä mahtava finaali ja odotan innolla uutta kautta. Haluan nähdä, mihin tämä johtaa. Tiivistelmä ja loppusanat. Daredevil Born Again on kyllä todella mahtava sarja. Tykkäsin paljon kaikesta. Tappelut oli mahtavia. Asianajaja ja oikeusjutut toimivat. Ei ollut tylsiä kohtia koko sarjassa. Näyttelijät tekivät mahtavaa työtä. Erilaisten ihmissuhteiden kehittyminen sarjan aikana oli hienosti tehty. Innolla jään odottamaan jatkoa ja kuinka tämä jatkuu. Annan sarjalle arvosanaksi 9/10, koska siellä ei ollut taikuutta. PS. Pandan random kyssäri. Yes. Mikä on teidän lempikukka? Kiitos, olen puhunut. Semmonen. Ja Joo. siis ihan sikahyvät mietteet. Toi oli niin kiva, että sai seurata tolle niinku Kyllä. reaalia. Ja sit se on kirjoittanut noita niinku silloin, kun se on kattonut sitä, niin sit siinä huomaa, että se ei ole jälkikäteen sillä, että okei, tää oli siisti juttu, mutta sitten paljastui näin, vaan että näkee ne, että sieltä tulee Kyllä. ja näin. Ja se oli hauska. Ja muistaa, niin rupesi palautuu vähän mieleen, kun siitä tosiaan on aika pitkä aika, kun on itse katsonut noin. Mä en muista, kun se, että me nähtiin ne kuitenkin etukäteen, niin sit on sen verran aikaa, niin tää oli hyvä tällainen kertaus kanssa muistaa näitä, että ai niin, mä reagoin kans tollain. Niin, kyllä. Mutta joo, siis oli kyllä niinku hyvät mietteet Pandalla taas. Kiitos Joo, niistä. ihan kuin olisi niin kuin ollut siinä Pandan seurassa katsomassa ja reagoimassa. Ja... Joo, mulla kanssa sama juttu. Siis mulla ei tarkoitus, että mä olisin katsonut tätä niin kuin uudestaan tässä nyt, mutta lopulta siis niin paljon muita kiireitä tuli ja sitten halusi katsoa uusiakin juttuja, niin ei sitten kerennyt, mutta tosi hyvä tämmöinen kertaus tässä ja sitten niin kuin just niin kuin hyvin paljon samoja fiiliksiä itselläkin. Jep. Ja just tämä, niin kuin, minkä hänkin otti hyvin esiin se, että miten hyvin tämä Daredevilin maailma siis, että siinä on nämä kaksi puolta, on se supersankaripuoli ja sitten se draamapuoli, ja ne molemmat toimii tosi hyvin, että niin, vaikka sen supersankarin puolen ottaisi pois, niin silti taisi erittäin hyvä sarja. Siinä mielessä ehkä jopa parempi, että tietyt suhteet saisi vielä enemmän aikaa silloin, mutta niin. Kyllä, kyllä. Tosi paljon kiitoksia Pandalle ajatuksista ja tietenkin myös Jyrviselle, joka aiemmin tässä jaksossa antoi mietteensä ja jaoimme niitä. Ja muistakaa kaikki, että tulevaisuudessakin, että niin voitte antaa meille mietteitä. Esim. Mutta siinä vaiheessa, Anteeksi? Että esim. Thunderboltsi nyt tullut ulos, niin jos sitä käy nyt esim. Katsomassa, niin laittaa meille viestiä siitä, mitä mieltä oli, tykkäskö? Kyllä, kyllä. Juuri näin. Sitten random kyssäri Pandalta. Lempikukat. Jotain, mitä... No mä voin aloittaa, että siis tulee tosi harvoin mietittyä, koska mä niin vähän tiedän kukista mitään. Mun ensimmäinen reaktio on ruusu, koska se on niin kuin jotenkin ikoninen ja sellainen niin kuin, se on rakkauden symboli ja jotenkin semmoinen, se on mielenkiintoisen näköinen. Ja sitten se on kuitenkin piikikäs, siinä on jotain. Mutta sitten mulle tuli mieleen, että siis auringonkukat on tosi kivoja. Isoja, keltaisia, pirteitä. Tulee niistä vaan tulee hyvä fiilis, kun niitä näkee. Ilahduttavia. Joo. Se on mun vastaus. Auringonkukka. Hienoa. Mulla on 3 lempparikukkaa. Mulla menee aina silleen kauden mukaan, niin kun, että ekana alkuvuodesta tulppaanit, sitten pionit alkukesästä ja sitten auringonkukat. Niin mulla on 3 lempikukkaa, niin, mutta niin kuin aina kevään ja kesän, niin aina on kukkia kotona, niin sitten se on aina kaudesta riippuen joku niistä 3 tulppaanit, pionit ja sitten auringonkukat.
Mun piti Ja googlata, mikä olikaan pioni. Ja joo, siis nämä on kauniita kanssa, tosi kivoja. Mm. ö, Niillä on vaan aika lyhyt Joo. kausi. mä voin myös Mm. sanoa välikommenttina, me ollaan tässä pari viikon päästä muuttamassa, ja yksi, mikä oli paha asia paremmalla puoliskolla, on se, että meillä kasvaa tuossa meidän takapihalla pionei, ja uudessa ei luonnollisesti sellaisia ole. Oh no. Niin sellainen, että mä sanoin, että no, otetaan mukaan siitä vaan äkkiä. Kyllä ne varmaan saa sinnekin kasvamaan, eikä se nyt ole Niin, niin miksei? paha ongelma. Multa kuin Mutta multa. mä ymmärrän sun parempaa puoliskoa tässä. Siis mä olisin ihan samaa mieltä tuossa. Mm. Sen lisäksi meillä on ihan hirveä syreenipuu tuossa myöskin, ja se on aika kivan näköinen, kun se pääsee kukkaan kunnolla, niin se oli toinen asia. Mä sanoin, että tuo koko puun repiminen tuosta voi olla vähän haastava homma. Että Niin. jos saisiko sieltä osan, niin kuin, ja voisi lähteä Mm. tonne noin. Mulla on, siis tää on taas siinä mielessä olisi vaikea, mutta meidän nuorimman lapsen toinen nimi on Lilja, joten se on niin kuin sinänsä ihan hyvä Oh, vastauksena, mutta koska mutta. mä sain silloin kuulla, koska tyttäremme syntyi ja hänen etunimensä on Linnea, niin Linnea on myös kukka. Niin ehkä mä vastaan sitten kaksi vastausta, eli Linnea ja Lilja, niin mä luulen, että se on hyvä vastaus ihan vain sillä perusteella. Se on Niin, oikein. Mm. ää, Ossilla Google sauhuaa selvästi jälleen Joo. kerran. Mm. Onko Linnea sama kuin Vanamo? Se sellaista tässä ehdottaa. Joo, Joo, kyllä. joo, Linnea Borealis. Joo, kyllä. Joo, Ja se tämmöinen tulee tämmöinen pikkuinen hentoinen. Joo, mm. kaunis. Ja ehkä paras syy, mikä kellään tässä oli, että siitä on paha pistää paremmaksi. Se on totta. Terveisiä Linnealle. Mm. Mm. Mahtavaa. Mutta mennäänkö me sitten meidän mielipiteisiin vielä tälle spoilereiden kerran? Spoilerittahan me ollaan keskusteltu jo, mutta oliko meillä Kyllä. vielä Mm. kuulijoilta vai siirrytäänkö meidän mielipiteisiin? Ja tietääkseni ei ole kuulijoilta, ei ainakaan minulla ole Mm. enempää mitään Mm. mietteitä tullut, joten voimme siirtyä meidän osioon, jossa puhumme Daredevil Born Againista spoilereiden kerran. Ja kuten aiemmin sanoin tässä jaksossa, niin mehän ollaan jo puhuttu aikaisemmin, niin meidän ei tarvi ehkä ihan kaikkea kertoa, mutta jos Mm. joku nyt ei ole nähnyt sitä meidän aikaisempaa jaksoa, niin ihan otetaan ehkä päällisin puolin tuollaiset niinku fiilikset. Mitkä teidän niinku fiilikset, Mm. mitkä jäi käteen tästä Daredevilin Born Againin ekasta kaudesta, ja nyt tällä, kun siitä on jo hetki vierähtänyt, kun me näimme nämä jaksot, niin miten ajattelee, että niin kuin näin myöhemmin, tai onko muistikuvia enää? Siis musta tuntuu ainakin, silloin kun me kuvattiin ne spoilerittomat mietteet justiinsa, niin siinä tietty oli sitä niin kuin uuden karheuden innostusta. Mm. Mutta Mm. niin kuin, sit mä mietin just sitä, että laskeeko se, mä taisin silloin antaa arvosanaksi niin kuin 9. Mutta kyllä se on pysynyt Mm. mulla just silleen samoissa, että mä edelleen tykkään tuosta sarjasta tosi paljon. Olisi ollut kyllä kiva, jos olisi ehtinyt just rewatchaan sen tässä vielä uudestaan, koska siitä nyt on Mm. vierähtänyt aikaa. Toki meillä oli tämä Pandan mietteet, mikä oli hyvä kertaus. Kyllä. Mutta joo, siis niin kuin yleisesti ottaen just sellaiset, mitkä mulla itsellä jäi niin kuin päällimmäiseksi, oli just toi, niin kuin, no mitä Pandakin toi tuossa esiin, oli just ne ihmissuhteet. Mä tykkäsin hirveästi niistä, miten ne oli kuvattu. Just niin kuin Mm. se Vanessa ja Fiskin suhde, se oli mun lemppariasia, se miten se oli kuvattu, just se, että se on niin kuin rajua, mutta sitten siinä on niin ne tunteet jotenkin välitty sille aidosti, mutta se oli niin sekopäistä, mutta silti selleen niin kuin heidänlaista. Ja näin. Sitten yksi, mistä mä sanoin taas silloin aikaisemmin, oli ehkä se, että mä itse en jotenkin, tai saattaa olla niin kuin ehkä mielipiteet jakava mielipide nyt, mutta siis mä itse en tykännyt yhtään, niin kuin, mä en nähnyt sitä Heterin ja Mattin kemiaa ollenkaan. Mm. Mm. Se jotenkin välittyi mulle itselle silleen niin kuin keinotekoisena. Mm. Mm. Mutta toi ihmissuhteiden kuvastussarjassa oli niinku ihan mieletöntä. Ja sitten no tietty päällimmäisenä toi kans, niinku, millaisia kannanottoja tuossa oli esim. Mm. Poliisiväkivalta tällaista. Että tuossa oli hyvä toi, että Pandan reaktio oli tuohon sellainen shokki. Esim. Sellainen, että mitä, että nyt ne tappoi se. Kun sitten silloin, kun katoin sitä
ja se voitti sen keissin, niin mä itsekseni mietin, mä olin sille, että jos tää on oikein siellä, tai niin kuin, jos nämä menee sille realistisesti, ei toi ole turvassa vieläkään. Mhm, Et, mm, niin kuin, se oli mun Mm, mielestä tosi niin kuin, hyvä, että ne oli ottanut sen oikeasti, että niin kuin, ei välttämättä tuu se oikeus tapahtumaan kaikilla mm, ihmisillä, niin sitten tuossa se niin kuin oikeuskäsityksen, niin kuin, se miten sitä käsiteltiin ja niin kuin määriteltiin siinä sarjan aikana, niin se oli se, mikä itsellä jäi siitä mieleen eniten. Mutta niin kuin mm, edelleen hyvä sarja, mm. tykkäsin. mm, Mun täytyy sanoa myös se, että mä oon samoin linjoilla sun kanssa tosta, Mattin ja Heatherin suhteesta. Se ei vaan jotenkin. Mun Mm. mielestä mm, Mattilla oli tuon Kristenin kanssa paljon parempi kemia. Mm. Se niinku mm, toimi. Se oli jotenkin semmoinen, että niinku siitä olisi voinut uskoa ehkä, että niillä oli siellä vähän jotain kytemästä tai näin. Mutta jotenkin se tuntui, en mä tiedä johtuuko se siitä että jotenkin se niinku, Matt ja niin Karen esimerkiksi oli niinku Mm. sellainen, että se niinku tuntui vähän, että olisi vähän niinku pikaiseen vaan kyhätty joku, että sillä täytyy taas olla. mm. Sarjakuvissa Mattillä on todella paljon aina eri naisia, niin, niin tämäkin on siinä. Ja nyt kun mä olen lukenut taas noit Daredevil-sarjakuvia, niin mä toivon, että tästä tulisi seuraavalla kaudella joku flashback, jos me nähtäisiin, että Matt on seurustellut myös Black Widown kanssa, niin saataisiin se sarjakuvista, koska hänellä on tosi usein ollut siellä Natassan kanssa juttuun, niin, Jep. niin se olisi hauska semmoinen lisä tähän näin. Niin Mm. olisi. Joo, mulla ei ole niin vahvoja mielipiteitä tuon Heather Mattin suhteen. Siis niinku, se oli mun mielestä alikehitetty pitkään siinä. Ja sitten se niinku, tavallaan vasta siinä lopussa niinku, oikeasti muuttui kiinnostavaksi, kun niinku, niiden ne arvoerot tuli esiin. Ja se, että niinku, ne eivät loppujen lopuksi ollut kovinkaan hyviä toisilleen. Ja se oli mun mielestä Mm, niinku, siinä kiinnostavinta. niin. Että kemian suhteen mulla nyt ei ole hirveästi niin kuin, sanottavaa, että mulle se meni ihan silleen perushyvin, mutta silleen niin kuin kokonaisuutena siis jäi just mieleen niin kuin tämä vahva intensiivinen tunnelma tästä, just nämä ihmissuhteet kanssa mulla niin kuin oli kyllä yksi niin kuin herkullisempia asioita tässä, samoin kuin niin just tämä poliittinen kommentointi, siis tämä on varmasti niin kuin yksi rohkeimpia Marvel-sarjoja, mitä on ollut, joka sitten samaan aikaan myös silleen teki myös, musta myös samaan aikaan hyvin kriittisen sitä kohtaan, koska sitten mulle tuli semmoinen, että okei, te menette näin pitkälle, että mennään vielä pidemmälle, oli mulla Mm, niinku se toive. Ollaan, niinku, ja siinä on niinku, no siis voitte mun arvosteluista käydä kans katsomassa, että siellä mä puin paljon tätä, että mun mielestä niinku, poliisit olisi voinut kuvata vielä pahemmassa valossa. Esimerkiksi mua ärsytti siinä yhdessä jaksossa, kun tämä Fisk kokoo tämän iskuryhmän, mm, ja sitten siinä on tämä poliisipäällikkö Gaio, joka niinku sanoo, että voi ei, että tuossa ryhmässä on koko niinku, poliisilaitoksen pahat niinku, omenat. Ja sitten mä mietin, että sä oot poliisipäällikkö, ja sä tiedät, että nämä kaverit on niitä pahoja omenoita. mm, Okei, mä en tiedä kaikkea niin kuin, näistä säännöistä poliisilaitoksella, mutta kai sä nyt olisit voinut jotain tehdä heille, heittää ne heidät ulos, Ne tai edes ehkä, siirron jonnekin mutta perheeseen tai ehkä jotain. hän halusi nimenomaan, ne kaikki pitää saada kiinni siitä. Ei ollut tarpeeksi todisteita, ja poliisina hän haluaa todisteet, jotta hän voi tuomita heidät kaikki, eikä vaan heivata heitä sitten johonkin pois, koska hän oli hyvä poliisi ehkä. Ahaa. Ehkäpä. Erittäin hyvä selitys, ja olisi ollut hienoa kuulla se siinä sarjassa. Mutta Ehkä niin se oltaisiin kuin... kuultu, se oli just kertomassa tämän kaiken, kun se pää murskattiin. Ja sitten me ei kuultu sitä, hitsi viekö. ja siis toi on just se, että niin kuin, ne näyttää sen, että niin kuin Kaion pää murskataan silleen, niin kuin, ja se Mm, on niin kuin, ehkä niin kuin väkivaltaisin kohtaus, jonka on nähnyt Marvel-elokuvissa. Siis Mm. ja sarjassa. vertaa edes vaikka johonkin niin kuin, niin elokuvissa tai sarjoissa, koska niin kuin, siis kyllähän määrällisesti vaikka jossain Deadpool-leffoissa on enemmän väkivaltaa, mutta se on Mm, niin sellaista niin kuin Tä- sarjakuvamaista ja mm, pirteetä ja se on hauskaa. Mutta mm, tämä oli silleen niin kuin puhdasta väkivaltaa. Se oli mm, absurdia, koska se oli niin kuin, ei ihminen pysty tekemään tollasta. mm, Mutta sitten se oli niin, kuin niin jotenkin tuntui tavalla, että kaikki
kaikki hahmot tavallaan, se oli niille niin todellista, että se välittyi myös katsojille ja siitä tuli se niin kuin todella semmoinen julma olo. Ja silleen, että kun ne niin väkivaltaista materiaa uskaltaa näyttää, niin Mm, sitten siinä tulee just semmoinen, että okei, kyllä te voisitte myös mennä vielä enemmän siihen niin kuin, AKAB-suuntaan tämän sarjan mm, suhteen. Mutta siis tässä niin kuin vaikuttaa tosi paljon mun oma ehkä hitusen keskiverto suomalaista radikaalimpi ajatusmaailma, ja mun pitää totta kai yrittää tulla myös vastaan siinä, mutta siis kaiken kaikkiaan kuitenkin siis oli mahtavaa, että nämä asiat oli siinä esille. mm, Oli huikeeta, että ne otti esille tämän pitkään niin kuin Marvel-maailmaa tosielämässä vain onneen Punisher-jutun. Että just. kun meillä on näitä ihmisiä, jotka käyttää sitä Punisher-lätkää, ei ymmärrä, että se symboloi niin kuin järjestelmän epäonnistumista. Mm. Ja sitten niin kuin, mä oon aina sanonut, että joo, että Frank Castlen pitäisi niin kuin, käyttää sitä niin kuin, tällaisena targettina, johon ampua luotinsa, aika lähelle päästiin sitäkin, niin se oli kyllä, oli tyytyväinen siihen. Ja, niin, Ää, ja siis joo. just se, että sarjakuvissakin ne otti Frankilta pois sen logo ja ne muutti sen Mm, erinäköiseksi, mikä silloin oli tuossa viimitteeksi, koska sit mm, tuli Jenkeissä niin iso juttu siitä, miten siellä niin sanotusti näitä mätiä poliiseja on, jotka käytti sitä tai armeijassakin ja niin kuin monessa mm, paikassa tämä tuli esille, tämä Punisher-logo ja sitä niin kuin ihannoitiin ja sitä kautta myös tätä hahmoa ja ehkä vähän vääristä syistä, niin mun mielestä hienoa, että ne otti tähän kantaa. Ja se, kyllä mitä mä vaan. haluan sanoa, ja mä koitin, mutta Ossi on niin kova puhumaan, etten kerinnyt väliin, Sorry. niin tämä pään räjäytys käsillä, niin mulla tulee aina vaan mieleen Game of Thronesin jälkeen, että onko tämä kaikki sitä, että koska Game of Thronesin se tuotiin hienosti esiin, niin täytyy meidänkin näyttää, että pystytään se tekemään. Se on muutaman kerran aina eri sarjoissa ja leffoissa tullut, ja mulla tulee aina ensimmäisenä mieleen, että olisiko tätä tapahtunut, jos ei siinä sarjassa sitä tehty niin kuin ensin tällatti isosti ja tunnistettavasti, niin se tuli Viittaatko mukaan. sä tähän Game of Thronesiin tähän, jossa silmät poksautettiin ensin peukaloilla Ja sitten koko siis pää. tämä Joo. Pedro Pascal, joo. Siis se oli, Spoilereita, jos ei joku ole nähnyt Game of Thronesin neloskautta joskus Mm. 10 vuotta sitten, mutta kyllä okei. Mä ikonisin. pyydän anteeksi. Jos joku ei ole sitä vielä nähnyt ja nyt pahastui tästä spoilerista, niin mä olen pahoillani, että sun elämässä on noin surullista, että sä suutut tällaisesta pikkuspoilerista, joka sulla on ollut koko sun, niin kuin, mitä siitä on, 10 vuotta aikaa katsoa se sarja. Että sori ihan kauheasti. Ei, mutta joo, Petro. siis se kohtaus oli kyllä niin överiä semmoinen, että Ja siinä kyllä sokermaa. näkyy just sellainen, että nyt ei olla mikään lastenohjelmia tekemässä, että Mm. simmut Mm. kiinni, että nyt mennään ja lujaa. Ja Mm. samaan aikaan se kuitenkin myös tuntui siinä mielessä oikeutetulta, että se oli osa Fiskin väkivaltaista luonnetta. Tässä on koko Mm. sarja kuitenkin puhuttiin siitä, Mm. että miten sekä Fiskillä että Mätillä on tällainen todella väkivaltainen taipumus, tai siis taipumus väkivaltaan, Mm. ja he molemmat oikeasti nauttii siitä, halusivat he myöntää sitä tai eivät, ja sitten just se, että miten he sitten suuntaavat sen, on Mm. se avainkysymys siinä. Ja koko tässä sarjan ajan on paljon mun mielestä semmoista tosi mielenkiintoista peilausta näiden kahden hahmon välillä. Mm. Mm. Kuten vaikka kun puhuttiin näistä parisuhteista, parhaimmillaan just se, että miten Heather ja Matt ei oikein toimi yhdessä, mutta sen sijaan taas Fisk ja Vanessa, nämä kaksi hirviötä, he koko ajan työstävät sitä heidän suhdettaan ja löytävät lopulta sen yhteisen sävelen, ja heissä tulee tämä todellinen demonipari, Mm. mutta Mm. on aivan mahtava myös just se, että miten he, ei Vanessa nyt koskaan Netflix-sarjassakaan mitenkään toimeeton ollut, ja se kyllä tiesi aina, mikä Fiskon mieheä, mutta tässä jotenkin vielä hienosti ne otti sen esille, että ei, että ihan Mm. nämä kaksi on oikeasti samalla tasolla ja Mm. sopii toisilleen, Ja mä tykkään se siitä, oli kyllä huikeeta.
siitä myös, koska nyt sarjakuvia kun on taas lukenut ja Daredevilis, niin siellä on just sellainen, että nähdään myös sitä, että Vanessa ottaa sitä rikollisorganisaatio haltuun ja se Mm. pyörittää sitä ja se on yllättävän kostonhimoinen. En nyt lähde spoilaamaan mitään, vaikka tämäkin sarjakuva on vanhempi kuin 10 vuotta, mikä on, mutta siellä on tämmöinen eräs kohtaus, jossa hän lähtee janoamaan kostoa, koska joku oli tehnyt rakkaalle Wilsonille jotakin, niin Vanessahan ei siitä pitänyt, vaan kostaa sen, vaikka tämä saattaisi olla hänelle itselleenkin tärkeä henkilö. Kyllä vaan. Ja mun mielestä se oli tässä tehty myös hienosti. Ja sitten mitä mulle tuli mieleen just mitä Pandakin sanoi, niin se oli jotenkin niin myös semmoinen sarjakuvistakin tuttu ja semmoinen, missä näkee se pulsai hienouden, kun se karkaa sieltä vankilasta sillä perhana hampaalla, minkä se ottaa vaan niin kuin, tuolta lähtee, ja sitten vaan sylkäsee se ja pulsai osuu aina. Niin siinä kanssa pystyy ihan niin kuin laikka karku lähtemään sitten ja sitten niin kuin sieltä se toimi hienosti, vaikka ehkä olisi voitu vielä vähän enemmän käyttää niin kuin siinä loppupuolella pulsaita niin kuin, lisää, mutta sitten mä tykkäsin myös, että kun siellä on punisseri, ja se oli se toinen asia, mitä mun piti sanoa, eli mä tykkään tosi paljon myös siitä punisseri, siitä, kun se tulee Mätille, kun niin kuin, että sä tiedät, että sä haluat niin kuin, niitä hakata vähän, ja sä haluat sitä pukua pistää, niin pistä nyt se perhanan puku päälle sieltä. Ja mä tykkään tosi paljon siitä Jon Bernthallin, Charlie Coxin siitä kemiasta ja siitä heidän välisistä dialogeista. Ne toimii yhtä mahtavasti kuin Coxin ja Donofrion väliset, niin kuin ne on tosi mahtavasti kyllä tehty ja hienoja näyttelijöitä kaikki, varsinkin juuri nämä 3. Mitäs sitten? Mitä haluatte tuoda esille? Jotain sellaisia asioita tästä vielä, tästä kaudesta? Mä voisin, niin tuossa vähän sivuttiin, niin kuin, siis mä näissä toisessa ja kolmannessa jaksossa, niin kuin, taisin mä siinä jo spoilerittomassakin arviossa vähän mainita sitä, mutta siis tämä Camar del Reyesin esittämä White Tiger niin kuin, iski muhun tosi voimakkaasti, siis No. jotenkin tosi semmoinen niin kuin, sielukas ja syvä performanssi, ja sitten justiinsa se niin kuin, järkyttävä kohtalo, mikä hänellä on siinä, että hänet tapetaan noin vaan. Se, miten siinä niin kuin, painostettiin niissä jaksoissa sitä, miten niin kuin, hän tekee tätä, koska se on oikein, että se on ainut tavallaan syy. Oikein niin kuin, nostetaan sitä, ja siinä on niin hieno se, että tavallaan niin kuin, kun tietää, että Matt on itse hylännyt tavallaan tämän sankarin elämän, ja sitten hän niin kuin, kuuntelee sitä, kun koko niin kuin, oikeuskäsittely menee siihen, että miten oikein sellainen toiminta on, ja tietää, että se jää tavallaan hänelle niin kuin, sinne jyskyttämään. Ja sitten tietenkin just tämä näin, että niin Del Reyes tosiaan niin kuin kuoli pian kuvausten jälkeen syöpään, ja joka tekee sitten vielä niin kuin jotenkin koskettavamman siitä. Siinä on tosi hieno se kaunis yksityiskohtaisin 3. jaksossa, kun lopputeksteistä kuullaan niiden puertoriikolaisten sirkkojen sirinää, ja tulee semmoinen niin kuin, tosi niin kuin semmoinen niin kuin hieno hetki siitä, että se iski muun tosi kovaa. Mä ymmärrän. Tosi hyvää näyttelijätyötä kyllä. En itse muista ainakaan nähneeni häntä aiemmin missään. Sama. En kyllä tarkistanut sen, tai tarkistin varmaan silloin, mutta en nyt muista ainakaan, että olisi ollut mitään semmoista tuttua, missä olisi häntä nähnyt. Ja nyt harmittaa, että nyt ei myöskään voi nähdä sitten missään uudessa ainakaan. Että pitää käydä etsimässä, mitä hän on tehnyt aiemmin. Mua vähän ehkä häiritti se, että mä hieman oletin, että hän tulee kuolemaan tässä sarjassa, koska sarjakuvissa niin isos osas on se, että White Tiger on naispuolinen ja Hectorille sitten jotakin sukua, niin vähän oli se siinä heti, että jaha, tuleeko täältä se puoli, ja sittenhän täältä esitelläänkin tämmöinen nuori likka, joka sitten heti, että jaha,
miten tämä nyt onkaan tapahtunut, niin mun tuli heti, että jaha, lähteekö tämä nyt tämmöinen sarjakuvista Mm, tutulle rintamalle, että saadaanko me sitten mahdollisesti toinen White Tiger, vaikka hän nyt ehkä hieman nuorempi olikin, mutta kuka tietää, ehkä me mennään sille samalla suunnalle kuin toi Ant-Man-leffojen kanssa ja Mm. vanhennetaan sitten ja vaihdetaan joka leffan näyttelijä aina, niin Jep. saadaan joskus se oikeampi ja vähän vanhempi, mikä sitten on tyytyväinen, että voi sitä tiettyä tuttua sarjakuvahahmoa sitten näytellä. Mm. mm. Onhan siinä selvästi se, että siinä niinku oikein monta kertaa mainittiin just, että White Tiger saa voimansa siitä amuletista ja Mm, kuinka se Niin on. sitten päätyy sinne niiden talon kämppään. Että selvästikin niinku tulevaisuuden varalle ne jättää se justiinsa, että nähdäänkö se jo toisella kaudella. Siis se saattaisi sinänsä sopia, koska se on kuitenkin, Mm. niin kuin, puhutaan tästä Daredevilin armeijasta, mm, ja niin kuin, tällä kertaa se nyt ei kovin kummoselta näytä siinä lopussa, että siellä on pari mm, niitä hyviä poliiseja siellä ja sitten niin Karen ja tämä Kirsten McDuffie, että öö, tämmöistä niin kuin sotavoimaa ei ehkä ole ihan samalla mitalla, mitä Fiskillä siellä. Toki siellä on esim. Bullseye tällä hetkellä kysymysmerkkinä, että miten hän tulee sitten liittymään mm, kaikkeen, koska hänkin niin kuin, kuitenkin selvästi niin kuin, kokee tuleensa Fiskin ja Vanessan pettämäksi, niin siinä on mm, tämmöinen Mm. mielenkiintoinen tekijä, mutta ja siis mulle niin kuin jäi mieleen tosi vahvasti tuossa, kun Friendly Neighborhood Spider-Manissa me nähdään, että Daredevil työskentelee tämän Finessen kanssa, joka oli tämmöinen Mm. nuorempi sidekick hänelle, niin mm, mulle tuli sitten eteen, että ehkä ne vois Angela Toroa käyttää tällaiseen tässä, että hän sitten niin kuin tulisi vähän tälle versiolle Mattia niin kuin sit sidekickiksi siihen, ja mm, voisi vähän niin kuin auttaa justiinsa tässä, että miten tämä homma toimii, ja se voisi olla ihan mielenkiintoinen dynamiikka. Daredevil en ole mm. hirveän usein nähnyt sarjakuvissa mitään nuorempaa paria muuta kuin tämän Blind joka oli Just, tässä just, just, Soulen me, runissa. just meinasin sanoa, koska mä sitä Soul and Daredevilin kanssa luin ja tuli Joo, Blind Spot, ja mä olin täysin unohtanut sen, että hänellähän oli tämä niin sidekickinä tämä Blind Spot. Se, jotenkin se aika en niin paljon lukenut silloin Daredeviliin, niin mm, sitten niin kuin Mm. olin unohtanut tämän kokonaan, kun nyt vain luin uudestaan. Ja joo. sitten mun piti sanoa myös se, mitä Panda sanoi, että mä miettisin myös heti, kun tuli tämä etsivä Angie Kim, niin mulla tuli heti semmoinen niinku fiilis, että onko tämä niinku sama kuin sarjakuvista tämä Yuri Watanabe, josta tulee sitten tämä Wraith-hahmo. Se on isossa osassa myös siinä Spider-Man-peleissä, niin mä jäin sitä niinku heti miettimään, että niinku, voisiko olla. Ja sitten kun mulla oli vielä hetki, kun Mm. mä en muistanut, että mikä sen hahmon nimi on, että sitten kun piti oikein niinku googlata, että no, niin mikä se on, ne ei se ainakaan täysin ole sama kyllä, että Angie Kim tai Juri Watanabe, että vähän on ehkä eri nimi, että jos sillä linjalla Vähän on lähdetään, ehkä eri maistakin nimet, että Kim on niin, korealainen nimi ja niin, Watanabe japanilainen, että ei se nyt niin, ehkä niin, ihan taida yksi yhteen mennä. Et mä näin. veikkaan, että se oli vaan niinku edustamassa silleen niinku poliisien parempaa puolta siinä. Mm, Se oli hauska siis siinä. Mä en ole hirveästi reaktioita nähnyt, että mitä ihmiset on ylipäätänsä tykännyt siitä. Oliko se 5. jakso se, jossa just tämä poliisi Kim ja sitten se rikollinen, en muista nimeä, ne irkut, pääs vähän enemmän osaan, kun oli semmoinen vähän niin kuin pullojakso siellä pankissa, josta mä itse Mm. tykkäsin paljon. mm, Musta se Aivan. oli mm, niin kuin Jep. hauska semmoinen kevennys siinä samalla. Se sopi mun mielestä myös siihen Mattin matkaan, että koska se oli tavallaan ää, siinä se tavallaan jo, se ei vielä pukua laittanut päälle, mutta oli selvästi jo silleen, että aivan sama, mennään nyt on mm, mm, tilaisuus. mm, Koska siinä on selvästi se hetki, että joo, että hän voisi antaa poliisien hoitaa homma, mutta ei, että hänen mm, pitää päästä nyt tekemään. Jep. Ja sitten just niinku, se oli just hauska sellainen niinku kevyt MCU-yhteys tämä Yusuf Khan siinä. Siitä tuli jotenkin mm, vaan tosi lämpimät vibat siitä. Ja mä mhm. haluan nähdä sen lounaan yhdessä, kun Matt menee niiden perheessä. Ja ehkä se huomaa silleen, että hetkinen, että katolle ilmestyi just joku ja Mm, Mm. mitä? Jaa, mikäs tämä tyttö on, kun tuleekin tälleen, että mm. Niin on. niin siinä voisi olla hauskoja vipoja. Siis se on niinku myönnettävä, että mä todella haluaisin nähdä Miss Marvelin niin kuin Mm, Daredevilin kakkoskaudella, mutta mulla on todella vaikea
uskoa, että ne tois sen, koska näiden sarjojen sävyt on niin erilaiset, mm. että siinä saattaa vähän olla silleen, että niin kuin, totta kai siis ne vois periaatteessa tarinallisesti, se tekee järkeä, ja se voisi siinä mielessä niin kuin, tuoda sinne, mutta sitten mä meinaan niin kuin, tälleen markkinoinnin ja yleisön kannalta se saattaisi niin kuin, olla vaikeaa Disneylle siinä mielessä, että sitten yhtäkkiä pitäisikin niin kuin, vanhempien selittää vaikka lapsille, että ei, että sä et valitettavasti nyt voikaan katsoa tätä, vaikka tämä sun suosikkihahmo onkin täällä Jep. mukana. Mm. Että niin, siinä saattaa olla vähän hankaluuksia. Vaikka Mm. toisaalta Jenkeillä on toki aina se, että väkivalta on ok niin kauan kuin yksikään vaate ei riisunnu, että Mun piti myös sanoa se, kun joo. Panda sanoi, että yllättävän lunkisti se Matt oli siellä niin kuin pankissa, kun siellä on pankkiryöstä ja näin, niin totta kai oliko se ties heti, että se pystyy pieksemään ne kaikki, ei sillä ollut mitään ongelmaa. Sepä se. Se oli sellainen, että no hei, kato, tässä voidaan odotella ihan rauhassa, katsotaan mitä nämä tekee. Onko nämä itse niin tyhmiä, että ne niin kuin, saattaa itsensä pulaa vai että koskaan se oikea hetki niin kuin, hyökätä. Että se on vähän niin kuin vaanii siellä niitä jopa sellainen, että joo hei, tässä odotellaan nyt ja sitten se pikkuhiljaa sinne vaan kavereiden kimppuun sinne, että joo ei, kato, kyllä mä pystyn itse. Joo, ja sitten mun piti sanoa, mä kirjoitin ylöskin silloin aikanaan, kun mä näitä katon, niin mulla tuli tästä tosi vahvasti mieleen, kun Matt on jättänyt Daredevilin hommat, meillä tulee se pieni aikahyppy heti alussa, niin mulla tuli niin paljon mieleen semmoinen niin kuin sarjakuvien sivuilla tämmöinen Spider-Man No More-tarinat. Niin monesti sankari lopettaa, mä en enää oo sankari. Ja sit sä vaan itse oot sellainen, jaha, kauankohan tässä nyt menee, että se on tolla linjalla. Viimeksi siihen ei mennyt hirveän kauan, niin mahtaakohan tässäkään nyt niin kauhean kauan nyt mennä? Musta olisi niin hieno nähdä joskus joku sarja, jossa oikeasti niin kuin tulee just tämmöinen dramaattinen, että minä en enää koskaan ole Spider-Man. Ja sit se ei oikeasti enää olisi koskaan Spider-Man. Että se tarina vaan jatkuu, keskitytään niihin ihmissuhdedraamoihin. Siellä taustalla välillä menee poliiseja, joko uusi sankari siellä pyörii. Siis se olisi mun mielestä jotenkin niin loistava veto. Mä ajattelin, että keskitytään. Niin vihaisia, mutta mä ajattelin, että keskityttäisiin johonkin uuteen hahmoon sit yhtäkkiä randomisti. Ja siellä olisi se toinen eläisi vaan elämäänsä ja sitten siellä olisi vaan toinen supersankari, joka ottaisi ne hommat. Vähän niin kuin, että jos miettii Spider-Manin kautta, niin Peter lopettaa hommat, sitten Miles on vaan siellä jatkamassa. Että no ei pitää hoida sitten hommat loppuun. Ja sitten me seurattaisiin, kun Peterillä on jotain epäonnisia juttuja töissä tai parisuhteessa ja toinen sama aika. Tai päinvastoin nyt se olisi niin kuin, sillä kaikki sujuisi nyt, kun se ei ole koko ajan juoksemassa pois paikalta. Niin, mutta sepä olisikin, että nähtäisi, että muuttaisiko se niin kuin sitä hahmoa sellaista. Niin, sehän voisi olla. Siis tässä on oikeasti niin kuin hyvä idea silleen, niin kuin sarjakuvaan tai johonkin, että jos Marvel kuuntelee, niin pistäkääpä kirjoittain. Tai sitten niin kuin että soveltaa muuallakin. Niin, no se tietenkin. Jenna. Joo. Kirjoitan 300 tämä uusi Spider-Man. Kyllä. Voidaan tehdä sitä vaikka viikoittain sitä lehteä, että sitä ei ole hetkeen tullutkaan kuin vaan joka toinen viikko, niin otetaan se siihen joka viikkoiseen rytmiin, niin katsotaan. Meitä on 3 kirjoittajaa siinä, me voidaan niin kuin pyöritellä sitä aina sellainen niin kuin uusi brain trust. Jep. Hyvä. Mitä muuta tulee mieleen semmoisia? Olikin jotain. Mulla tulee ainakin vahvasti tämä, että tässä on otettu paljon se sarjakuvista tämä, mikä jo alkaa sieltä niin kuin Soulen ajalta, just että Fiski-pormestaruus, ja tämä selvästi menee siihen, mistä olikin huhua, eli tulee se sarjakuvista tämä Devil's Reign juttu, eli Wilson Fisk lähtee just niin kuin siihen, että kaikki tämmöiset vigilantet, oman käden oikeutta harjoittavat, niin ne on laittomia ja hänellä on tämä oma task force, joka nyt ei ole ehkä niin nättiä peliä pelaa siellä, mutta niin kuin, mulla tuli just se ja siksi mä just mietin, se harmitti, että me ei nähty ihan viimeisessä jaksossa esimerkiksi Luke Cagea, joka liittyy taas sarjakuvissa tosi vahvasti tähän Devil's Reigniin, mutta niin kuin mä olisin niin halunnut nähdä. Ja se, että kun se loppuu siihen, että no niin, nyt pitää sitten koota oma armeija.
Ja mitä? Sillä ei Mm. ole ketään siellä. Sillä ei ole ketään siellä. Siellä on muutaman kaksi poliisia ja sitten on niitä niinku normikavereisia, koska sillä ei ole edes Frankia siellä, koska se oli vankina siellä, tiedätkö? Jep. Sä oot, ne olisit edes näyttänyt, että sulla on siellä niinku sit jo armeija, kun sä tällaisen puheesi niinku pidät. Että niinku, Mm. tuliko tämä liian nopeasti, eikö heillä ollut aikaa pyytää sit niinku näyttelijöitä paikan päälle, että alkaako se seuraava kausi siitä niinku suoraan, että se kääntää Mm. selän ja ne seisoo sen selän takana. Katso, siinähän mun armeija olikin. No niin, hyvä. Eiköhän Jep. lähdetä sitten töihin. Vai tuleeko siinä niinku taas enemmän semmoinen jonkunlainen time jump ja sitten niinku Mm. Matt on käynyt haalimassa itselleen porukkaa sieltä, vai nähdäänkö, kun hän käy värväämässä, juttelemassa vanhoille tutuilleen, että hei, Mm. morjes, mitä kuuluu? Hei, meillä on tämmöinen ongelma. Hei, joo, tiedätkö te, toi New Yorkin pormestari, joo, ei ole kauhean kiva kaveri, että tukaa vähän jeesi. Joo, siis se kieltämättä on vähän sama silleen. Toisaalta mä ymmärrän, että niinku, sitten tavallaan osalle katsojille se olisi tosi hämmentävää, että siellä yhtäkkiä on sellaisia hahmoja, joita ei ole koko sarjan aikana ennen tavattu. Mm. Mutta niin nyt on huhumylly paljon just liikkunut ja noi showrunneritkin taisi vähän silleen vihjata sitä, että joo, että se olisi kyllä aika siisti tuoda niitä Defenders-hahmoja ja vähän muutakin ja silleen niin kuin, olen yllättynyt kovasti, jos ei tuoda lisää just varsinkin näitä New York-hahmoja niin kuin toiselle kaudelle, koska niin selvästikin siihen suuntaan tuntuu, että ollaan menossa. Ja yksi, Joo. mitä ei aikaisemmin, me puhuttiin siitä, että olisi kiva nähdä niin kuin Moon Knightia ja ehkä Spider-Mania ja näin, niin olisi myös aika kiva, jos siellä olisi vaikka Winter Soldier, koska Niin. mä vaan tykkään aina niin paljon Pakista. Niin sekin sopisi tämmöisen maanläheisempään menoon, että niin, voisi olla hyvin erilainen. Toki saattaa olla, että hänellä on kädet täynnä sitten muissa filmatisoinneissa, mutta kuka tietää. Nähtäväksi jää. Näin. Ja tuli tässä vaan jostain randomisti mieleen siis tämä, että ainahan niin kuin kaksi hahmoa sopii yhteen sarjakuvissa ainakin silloin, kun heillä on sama kirjoittaja, että se on niin sellainen niin kuin, huvittava tuli mieleen esimerkiksi se, että silloin kun Nick Spencer kirjoitti Captain Americaa, hän kirjoitti samaan aikaan myös Ant-Man-kirjaa, niin totta kai sitten ainakin Ant-Man-kirjassa sitten vieraili Captain America ja tälleen, että tässä nyt ei varsinaisesti ole samanlaista tilannetta, paitsi ohjaajien puolella, siis näähän on, ketkä nämä on nämä anteeksi, minä luntaan. Aaron Moorhead ja Justin Benson, jotka nimenomaan palkattiin silloin, kun tämä uusiksi pistettiin tämä sarja, hehän ovat aiemmin tehneet Lokia kakkoskautta ja sitten Moon Knightia tekivät puolet. Eli selvästi en sinänsä ihmettelisi, jos Moon Knight siellä ilmestyisi, kun nämä kaksi on kuitenkin jo Oscar Isaacin kanssa tehneet töitä, niin siinä mielessä sopisi varsin hyvin. Nimenomaan. Loki-hahmot sen sijaan vähän epätodennäköisempiä, ellei ne jotain todella niin kuin villejä vetoja lähde tekemään. Jota en toki suoraan sitten vastustakaan. Olisi se nyt aika villiä nähdä siellä, vaikka tämä, en tiedä, Mobius tulee sieltä sillä vesiskootterilla vihdoin ja pelastaa päivän. Se voi. Joku, josta me ei ole vielä puhuttu varmaankaan, koska tämä on, ei ole spoilereista puhuttu, mutta siis tämähän alkaa sillä Foggy Nelsonin kuolemalla. Joka oli kyllä aika silleen siis se oli ikävä sillä lailla, koska mä olin just ennen kuin mä aloin katsoa näitä, niin nähnyt tyyliin Threadsissa silleen postauksia, että ootteko muuten huomannut, että Foggy Nelsonia on tosi vähän näissä trailereissa, ja että ne on aina samoista kohtauksista, ja sitten mä olin silleen, että sitten se alkaa sillä. Ja kyllä se silti todella kosketti, koska se on yksi mun suosikki tällaisia sivuhahmoja, ellei jopa kaikista isoin se lemppari. Ja Henson tuo siihen niin paljon sellaista lämmintä energiaa. Se on jotenkin semmoinen tosi inhimillinen hahmo, semmoinen, että se voisi hyvin kuvitella tapaavan tuolla kadulla. Ja se on tosi mukava, selvästi vähän omia
niin kuin epätäydellinen sillä lailla, että saattaa Mm, välillä sanoa vähän tyhmästi tai tälleen, mutta silleen sydän paikallaan ja mm, kun on semmoinen niin kuin pullan tuoksuinen kultamuru ja sitten se niin kuin, tapetaan, joka siis niin kuin, totta kai silleen teki pahaa katsoa ja samaan mm, aikaan se on myös silleen niin kuin, oikeuttaa tavallaan sen suuren status quo muutoksen, koska niin kuin, mikä saa Matt Murdockin mm. näin pahaan tilanteeseen. No totta kai Fogin kuolema, että hyvin harva tilanne Mm. Kyllä. johtaa Ja, samaan. Ja mä oon myös sinänsä iloinen, että ei myöskään jatketa sitä, että niin kuin kaikki Mattin naiset tapetaan, koska sekin on vähän silleen Mm. niin kuin ikävä trooppi, mm. että Jep. jos Ja Ja sit pitää se, valita. mm. mulla oli Että jos, niin. heti myös alussa mä epäilin, että jompikumpi tulee kuolemaan, että se on joko Fogi Mm, tai Karen, ellei molemmat. Mutta tuli vähän yllätyksenä, että, että se tapahtuu heti, niin mä tykkäsin mm, siitä, että koska sitä epäili itse, niin mä tykkäsin siitä, että se tapahtuu myös heti. Ja olipa muuten tyylikäs kohtaus myöskin, koska joo. siinä Mm. tulee myös heti tästä Netflix-sarjasta tyypillinen käytävä taistelu, niin se kun Bullseye tulee ja sieltä, ja siinä ei hirveästi säästellä, että Bullseye osuu, se heittää joka saakelin veitteen ja ne osuu suoraan ja Matt Jep. vaan painaa siellä menemään ja Mm. tosi hyvä. Ja sit se loppu on just se semmoinen, että siinä tulee se hetki, kun nähdään just, että miten kun Matt koko ajan kuulee sen Fogin sydämenlyönnin siellä, ja sitten kun se pysähtyy, niin sitten se saatti jääpaskat ja se Mm, työntää katolta alas sen Bullseyen sinne, se otti, että nyt jep. meni, ja sitten se saatti, jaha, no ei mulla ole enää tässä mitään, heittää naamarin menemään ja saatte antaa olla. Ja sitten samaan aikaan me Jep. nähdään, kun se tulee tää poliisi paikan päälle ja sitten se saatti, Mm. Matt? Mitä? Mitä? Jep, se Jep. asetti kyllä niinku sille koko sarjalle heti sille alkuun tuli se tunnelma ja sille, että, niinku, että meininki on sitten niinku tämä. Että siinä, Kyllä. niinku, se tuli niinku selkeäksi siinä sille, että niinku, ei lähdetä läpsyttelemään ihan Mm. niinku hirveästi, vaan että mennään niinku oikeasti. Joo. Ja mun mielestä on niinku, siis, sitä on paljon puhuttu, että tässä tavallaan näkee sen, että mitkä asiat tavallaan tehtiin niinku sen sarjan muokkauksen jälkeen, ja mitkä otettiin sitä aiemmasta, niin sehän on just niinku, erityisesti just tämä alku ja sitten ne kaksi vikaa jaksoa. Nämä just Morheadin ja Bensonin jaksot on erityisesti niitä. Ja se jotenkin tosi hienosti kyllä on sidottu sit siihen, mitä niillä aiemmin oli se materiaali, jotka niin, on vähemmän niissä Netflix-yhteyksissä kiinni. Just niin kuin tämä White Tigerin oikeudenkäynti ja tälleen, ja selitetään se niin kuin tämä Mattin uusi tilanne ja uudet kaverit ja tällä lailla, niin tosi hienosti saatu sidottua ne yhteen ne palaset, ja Mm. vaikka sen ehkä pystyy näkemään siitä, niin mun mielestä se niin kuin kokonaisuus kuitenkin toimii hyvin sen takia, että siinä on sellaista niin kuin, monenlaista tunnelmaa ja että siinä on sitä uutta ja vanhaa. Niin siinä mielessä tulee olemaan mielenkiintoista nähdä, että mihin se sitten menee sillä toisella kaudella. Mm, Että Mm. paha sanoa, mutta odotan kyllä mielenkiinnolla, että tuleeko esimerkiksi, voisi hyvin kuvitella, että niin kuin Karen jää nyt taas vakiohahmoksi Mm. sarjaan Jep. mahdollisesti. Ja sitten mm, on tietenkin tämäkin spekulaatiomylly siellä, että lavastiko Fogi kuolemansa, joka on ilmeisesti jossain sarjakuvassa ilmeisesti tapahtunut. mm, Mulla on siitä aina vähän niin kuin ristiriitaiset fiilikset, koska toisaalta, jos mä saan Fogin takas, niin eikö melkein kaikki ole sen arvosta, mutta sitten samaan aikaan se on aina vähän silleen niin kuin halpamaista tuoda kuolleita hahmoja takas ja mm, tällä lailla niin kuin se jotenkin, varsinkin kun tämä tarina on niin sidoksissa siihen, kaikki mikä tässä tapahtuu Motiivit johtuu kaikki siitä, että johtaa Foxy siihen. kuoli. mm, Niin, että on niinku yksi parhaita tapoja käsitellä tämmöisen rakastetun hahmon kuolema, että tehdään siitä oikeasti merkittävä ja mm, sillä, että vaikka niin kuin Foggy, Elden Henson ei ole näissä jaksoissa ja Foggy ei ole fyysisesti läsnä, niin se on koko ajan hengessä mukana, se koko ajan painaa siellä takana. Niin se sitten tuntuisi vähän oudolta, jos se tuotaisiin takaisin mm, vain sen takia, että niin ihmisiä kosketti sen kuolema, joka mm, tuntuu myös jotenkin silleen niin kuin, se olisi vähän pelkuruutta. niin on, Mm. niin on. Näin on. Ja MCU ei
ihan hirveän paljon ole sellaisia, että tuotaisiin kuolleet takaisin. Että, niin Ei. kuin verrattuna johonkin Mm-hmm. sarjakuviin, missä kaikki tulee aina. Että Jep. nykyään sarjakuvissa, kun joku hahmo kuolee, niin sä oot, että aivan se ja sama. Se tulee heti viimeistään seuraavan kirjoittajan aikaan todennäköisesti takaisin. Ja aina keksitään joku syy. Ja Mm, mikä on vielä pahempaa on nykyään niin kuin sarjakuvissa se, että me ens siellä niin kuin hehkutetaan isosti, että tulee tämmöinen joku death of jotain, mutta sitten se mm, spoilantuu jo siinä vaiheessa, että koska tämä hahmo tulee tekemään paluun, koska niin kuin kustantamoiden pitää niin paljon etukäteen niin kuin antaa ne tiedot aina sit niin kuin eteenpäin niille, mm, jotka myy taas niitä sarjakuvia näin, niin sieltä tulee aina se, että no niin okei, tämä tulee olemaan 6 kuukautta pois ja niin mm, poispäin. Että, öö, mä hitto, ajatus katkona, mä no niin, toi, toi, mä kuuntelin semmoista podcastia, missä oli Dan Slott vieraana. Ja mm, Dan Slott, joka on siis kirjoittanut yhden pisimmistä Spider-Man-juoksuista, ainakin Amazing Spider-Manin puolella, koska hän itse oli sitä mieltä, että Bendis kirjoitti Ultimatea enemmän lopulta. Mutta niin, hän puhui just siis sellainen, että miten on niin kuin, tietyt hahmot, esimerkiksi jos on kuollut ja näin, mutta miten on myös se, että voiko jonkun tietyn hahmon niin kuin, pitää tarpeeksi kauan niin kuin kuolleena tai pois, että niin kuin hän haluaa itse käyttää esimerkiksi tiettyä hahmoa, mutta hän haluaa sen oman mm, tarinaan, mikä tulee vasta. Hän on kirjoittanut sen niin kuin mielessä tai niin kuin osittain jo sinne tiettyihin numeroihin asti, että niin voiko tämä hahmo vasta silloin tehdä paluun, mutta jos tällä hahmolla on myös oma lehti ollut, niin pystytäänkö sitä pitämään kauemmin pois, niin nämä on aina näitä isoja ja vaikeita asioita sit käydä siellä niin mm, kuin kustantamon kanssa, että miten on. Mutta ei siitä, mä voin puhua joskus myöhemmin jossain aivan muualla tästä aiheesta. Sitten yksi, mitä mä miettisin, niin oli tämä, mistä ei puhuttu vielä nyt ainakaan tässä, niin tämä Michael Gandolfinin näyttelemä hahmo, tämä Daniel joo. Blake, joka tulee siellä niinku mukaan, tämä pikkusen hölmömpi kaveri, Ai, joka joo. tulee tähän Fiskin porukkaan, ja mulla on Mulla oli heti alusta asti epäilys, että tuleeko, niin kuin moni muukin ajattelee, ennen kuin me tätä hahmoa edes nähtiin, että tuleeko tässä olemaan sarjakuvista tuttu tämä Putz-hahmo, josta sitten sarjakuvissa paljastuu, että hän on Wilson Fiskin poika. Mm. Niin mä sitä kovasti mietin, että tuleeko olemaan. Tokihan tämä voi vieläkin mennä siihen, vaikka nyt hahmon nimi onkin kyllä täysin eri, mutta niin kuin sitä mietittiin silloin, kun Michael Gandolfini palkattiinkin tähän sarjaan, että mahtaisiko se Mm, olla tämä toinen, koska Richard Fiskiä hän ei myöskään olla nähty, niin ehkä he ei ota molempia mm, niin Fiskin poikia, jos haluaa toisen esimerkiksi tuoda Mm. sieltä tarinallisesti. Itse haluaisin kyllä ehdottomasti nähdä myös, mutta tämä Butch on tosi isossa roolissa ollut näissä uudemmissa niin Daredevil-sarjakuvissa, tai mihin hän nyt on vasta niin kuin tuotukin mukaan, ja Mm. olisi siinä mielessä myös hyvin kiinnostava, jos näin mennään. Pikku spoileri, jos nyt näin tulee tapahtua kakkoskaudessa, mm. ja mä kerroin etukäteen, että tämmöinen on mahdollista, niin No, se on vaan nyt arvaus, ei sitä voi sanoa Niin, spoileriksi. Ei, mutta jos ei ketään edes, nyt tämä ajatus on pistetty kaikkien päähän, myös sinun Ossi, niin nyt sä mietit tätä aina, että nyt se Voi olla. päivitti Se on kerran. silti vain arvaus, vaikka se menisikin oikein. Vai Että onko? niin, jos kukaan tulee huuto... Niin. Korvanapissa oli ehkä joku kertomassa asian jo. Siis mä siis tykkäsin tästä hahmosta, koska se oli niin niinku semmoinen, siis kun katsotaan näitä oikein näitä itsestäänselviä paralleeleja Fiskin Mm. tämän pormestarikampanjan ja niin yhdysvaltalaisten niin kuin, poliitikkojen kanssa. Ja sitten tämä niin kuin jotenkin niin hyvin edusti sellaista tosi uskovaista, joka on löytänyt sen oman Mm. miehensä tästä politiikosta, jota ylöspäin katsotaan. Se lähtee jostain niin kuin hyvin vilpittömästä, että se jotenkin puhuttelee häntä niin kuin,
asenteellaan ja sillä sanoillaan siinä on, ja sitten niin kuin pikkuhiljaa se alkaa niin kuin muuttua sellaiseksi kulttimaiseksi ja yhä enemmän niin kuin tulee niitä vastaan niitä hälytysmerkkejä ja ne kaikki ignorataan. Ja se on niin todellista just se, että niin kuin kaikki tavallaan lopulta, mitä tämä suuri ihailtu poliitikko tekee, hän hyväksyy sen kaiken aina. Se kaikki on aina niin kuin suuremman hyvän puolesta ja että me ollaan vain tyhmiä, kun me ei tajuta. Ja Mm. siis niin kuin odotan, varsinkin siis musta tuntuu niin kuin, että se yhä vain enemmän siis, jos tämä hahmo kokee minkäänlaista niin kuin, ö, heräämistä tai vastaavaa, niin kuin siis, toki se olisi niin kuin, se olisi positiivista siinä mielessä, että se antaisi Mm. varmasti toivoa katsojille, mutta samaan aikaan niin kuin, mä oon niin kyyninen, että se ei tuntuisi realistiselta. Ja sen Jep. takia justiinsa mä jotenkin pidin siitä. Ja siis se, miten se niin kuin, myy ystävänsäkin täysin siinä ja kaikin puolin niin kuin, koko ajan vaan muuttuu niljakkaammaksi ja niljakkaammaksi ja se niin kuin, Mm. on tosi hienosti. Ja just Michael Gandolfi niin kuin, vetää sen roolin myös tosi hyvin. Mm. Että hän selvästikin niin kuin osaa sen ja tietää, mitä häneltä pyydetään. Ja se, että hän pystyy niin kuin just Vincent D'Onofriolle vastaamaan näissä tilanteissa. Ja Mm. niin kuin niille syntyy semmoinen niin kuin, just semmoinen mentori ja mentoroitava suhde. Vähän just Mm. sellaista ehkä isä-poika-vipaa selvästi. Niin. Mm. Mutta sitten tietenkin just silleen niin kuin Fiskin perheen tyyliin, että okei, mä annan sulle anteeksi tämän kerran. Ensi kerralla, jos sä teet ton, niin murskaan sun pääs. Mm. Ja sä kiität mua siitä, että mä olin reilu sua kohtaan samaan aikaan, että niinku, Mm. se toimi mulle erittäin hyvin. Mm. Joo, joo. Mulla oli ihan täysin samat ajatukset just kuin Ossilla. Mä tykkäsin siitä ja hirveästi ja just siis, kyllähän siinä näki niinku ihan ton tason silleen, melkein odotti, että se laittaa kohta joku bakalippiksen päähän. Nimenomaan. Tällä ihan suoraan sanottuna. Niin, Mm. Ossi sanoi sen hyvin, mä lähden toistaan. Kyllä. Vähän Mikä se oli pelottavaa Fiskin ehkä. tunnuslause tässä? Oliko se joku niinku Fisk will Mikä fix se it oli? tai joku sellainen? Make New York En oo great ihan- again. Ai ei ollutkaan. Eikö? Olisi voinut olla. Niin, voinut. yhtä hyvin. Olisi voinut. Joo. Mä oon vahvasti just tällä niin Spike Leen kuuluisia sanoja lainaten, että niin we don't pussyfoot around, eli jos on tärkeää asiaa, se sanotaan suoraan. Ja sen takia mun mielestä on niin loistava, miten suoraan tässä otetaan tämä pormestarin vaalikampanja, koska se sarjakuvissakin oli samoista aiheista niin kuin inspiroitunut, koska historia nyt sattuu toistamaan tässä itseään ja Mhm. odotan mielenkiinnolla, että miten sitten seuraava kausi ottaa tämän huomioon, koska muistetaan, että tämä kuitenkin kuvattiin ja kirjoitettiin tämä jakso niin aiemman presidentin kaudella. Ja hyvin harva usko sitä, että me tullaan palaamaan tähän. Ja sitten nytten tilanne on niin kuin räjähdysherkkä. Niin Jep. mä odotan mielenkiinnolla, että miten ne niin kuin suhtautuu tähän, ottaako ne sitä millä tavalla huomioon, vai keskittyykö ne vaan siihen niin kuin, toimintaan ja sotapuoleen tässä. Toivon, että ei, koska niin kuin, kuten sanottu, mä todella pidin siitä, että tässä oikeasti lähdettiin niin kuin, ottamaan inspiraatiota tosielämässä ja uskallettiin kommentoida asioita. Varsinkin niin kuin silloin, mehän nähtiin tämä niin kuin pari viikkoa sen Brave New Worldin jälkeen, jossa niin kuin, Niin on. olisi ollut kaikki potentiaali todella radikaaliin, tai ei välttämättä edes radikaaliin, mutta oikeasti kantaa ottavaan ja niin kuin, vahvaan viestiin, ja sitten se jäi jotenkin niin kylmäksi sen suhteen. Mietin just sitä, että niin kuin, siinä elokuvassa Yhdysvaltojen presidentti muuttuu punaiseksi ja hajottaa valkoisen talon, niin se sen pitäisi merkitä jotain, tai siis se merkitsee jotain, mutta se elokuva ei niin kuin tiedosta sitä, ja se oli jotenkin, Jep. ja tässä jotenkin kaikki on niin kuin, kuitenkin määrätietoista, ja halutaan justiinsa ottaa kantaa, ja työskennellä sen kaiken eteen, ja siis niin monta asiaa, poliisiväkivalta, Punisher-lätkä, politiikka, populismi, kaikki niin vahvasti, siis journalismi,
Mm. sekin on tässä niin kuin vahvasti, siis nämä BB-raportit, niistä ei hirveästi, kai me puhuttiin niistä silloin spoilerittomassa arviossa, mutta tosi Joo. hienosti Mm. auttaa tekemään niin kuin New Yorkista osan tätä sarjaa. Ja Mm. sitä kautta myös just tämä, että on tämmöinen vapaa toimittaja, joka ei ole ostettavissa. Mm. Sitten se, miten valta Ja korruptoi ja kiristäminen, me nähdään se yksi nainen siellä Fiskin kansliassa, joka on koko ajan se järjen ääni, joka sitten lopulta kuitenkin, hän on se, jonka takia periaatteessa Kaijon pää pistettiin lyttyyn, mm. joka silleen, niin kuin, miten just valta korruptoi ihmisiä tai miten Mm. niin kuin, korkealle päässyt poliitikko pystyy uhkailemaan ihmisiä ja se on jotenkin, Mm. niin kuin, toivon todella, että tämä pysyy. Se taisi olla se mun pointti tässä alun perin. Mm. Anteeksi monologista, ole hyvä Nikke, jatka vaan. Mä unohdin sen pointin, koska sä hyppäsit heti seuraavaankin kohtaan siinä, mitä mä ikinä olinkaan sanonut. Kelaa vähän taaksepäin, mitä sä sanoitkaan? just ennen viimeistä, mitä sä sanoit? Öö, Mä puhuin siitä Captain Amerikasta Hei sen ja mä jälkeen, puhuin sen jälkeen siitä hetkinen, populismi, journalismi, joo, PP-raportit, joo, Pipi, New hyvä. York, joo. Niin sit Pipi-raportista mun piti sanoa siis se, että se, sillä tavalla myös se tulee mukavasti myös huomioon se sarjakuvista tosi iso hahmo Ben Urich, joka on niin kuin aina mukana, ja se mikä oli taas sen alkuperäisessä ehkä se iso twisti, että hän tappoi Ben Urichin siinä, ja Kyllä. nyt me saadaan sitten niin kuin mukaan uusi Urich tässä näin, niin jatkaa sit mukavasti sitä niin kuin, sillä tavalla, että tässä on tämä, eikös tämä PP, eikös Ben ollut hänen setänsä vai miten se oli, Joo, niin niin se taisi olla setä. Tai niin, en ole, niin, tietenkin. jompikumpi, niin Jep. saatiin mukaan. Ja sitten mulla on se, mitä mä kirjoitin mä sitten, niin mä tykkäsin sellaisia asioita, mitkä ihan niin kuin satuin huomaamaan, koska mä esimerkiksi, kun luin Daredevil niin kuin sarjakuvia, niin sellaisia pikkuasioita, mitä tässä on otettu mukaan sarjakuvissa, mitä se ei välttämättä niin kuin edes ajattele. Tässä on se oikeudessa, se on se yksi syyttäjä, Benjamin Hochberg, niin satuin vaan huomaamaan, että kyllä sarjakuvissa tuli saman niminen syyttäjä jäljelle, niin se oli jotenkin hauskaa tämä. Tai sitten se, että sarjakuvissa kyllä, siellä tuli myös tämä Josie's paari vastaan. Et Jep. me niin kuin, silloin aikana, kun mä katsoin sitä, niin mä ajattelin, että voi olla, että se on tuttu niin kuin sieltä, mutta en niin kuin ajatellut sellattiin, niin nyt niin kuin oli sellattiin, että ahaa, okei. Niin Kyllä, että se on tykkäsin siitä. niinku hauskasti taas niinku otettu sarjakuvista sieltä sun täältä ja sekin meille niinku, kiva just se, että niinku, nyt kun me ollaan tavallaan alettu lukea just klassisia Daredevilejä, luettiin just se Frank Millerin eka ja sielläkin justiinsa heti Heather Glenn vilahti siellä ja ketä muitakaan, niin se tulee olemaan hauska sitten, että mitä enemmän lukee, niin sitä enemmän tunnistaa niitä nimiä. Oli ne sitten minkä kokoisia rooleja vaan, että se on aina jotenkin hauskaa seurattavaa. Yksi MCU-cameo, josta me ei olla vielä puhuttu, oli tämä Swordsman, mitä Pandakin siinä ihmetteli. Tony Dalton hauska roolissa. Ehkä vähän niin kuin jätti Turhan kylmäksi tässä. Joo, että siinä jäi ehkä semmoinen, että okei, että ehkä me nähdään hänet sitten osana sitä Daredevilin armeijaa tokalla kaudella, koska Niin, nyt jotenkin mutta niinku, siis jotenkin oli semmoinen, että me nähtiin jotain uutispätkiä tai jossain, missä hän oli siis Swordsman asussa ja mainittiin tämä niinku oikein nimi, tämä Swordsman, mutta sitten niinku, mitä hän tekee siellä, hän juttelee jossain Fiskillä ja seuraavaksi hän onkin Fiskin niinku vankina siellä jo Jep. samassa paikkaa, missä on Punisherkin, niin aika... Veikkaan, että siinä oli tarkoitus niin kuin ennen kaikkea vaan, että oli edes jotain hahmoja, jotka edustaa niitä naamiosankareita, joita vastaan tässä käydään, koska loppujen lopuksi niitä on aika vähän tässä sarjassa, että White Tiger, Daredevil, Punisher ja Swordsman, niin että saadaan vähän kuvaa siitä, ja tietenkin siellä mainitaan justiin Spider-Man yhdessä kohtaa alussa ja tällä lailla, että mutta toivotaan, että sitten tokalla kaudella tulee niitäkin sitten enemmän, että tulee oikein niinku
kun on tämmöinen niin kuin sankarit vastaan poliisi, tämmöinen niin kuin, mittelö siitä Kyllä. mahdollisesti. Sitten ehkä musea voisi kommentoida vielä Mm, ennen kuin aika Mm. loppuu, että siis niin olin odottanut innolla, että nähdään tämä mm, hahmo visuaalisesti tosi hyvin toteutettu. Ne kyllä. hänen grafitinsa oli semmoisia, että voisin laittaa seinälle niin kuin, niitä kuvia, jätetään ne Arvat, veret että kuitenkin pois tällä kertaa, se on samalla lailla että tehty. niin kuin printtejä. Mutta samaan aikaan niin kuin, mulla oli ehkä jäänyt sarjakuvista semmoinen vielä karmivampi fiilis Mhm, siitä mhm, aikanaan. Niin sitten mua ei haittaa se, että hänen henkilöllisyys paljastettiin ja että hän oli semmoinen niin kuin, ongelmissa oleva nuori mies, vähän inselimäinen tyyppi, mm, koska mun mielestä se on ajankohtaista ja niin kuin, tärkeä kommentoida sitä. Mutta mm. olisin mä ehkä mielelläni kuitenkin vielä enemmän vienyt sitä karmivampaan suuntaan, ehkä Ja heittänyt sinne taideteoksiin vielä jotain ruumiinpaloja ja tällaista niin kuin, kyllä. oikein niin kuin, Ja mennyt pitkälle siinä mä olisin ällöttävyydessä. halunnut nähdä myös niin kuin pidemmälle tätä hahmoa, että Mm. sitä Mm. oltaisiin esimerkiksi koko kausi jahdattu tai niin kuin ehkä seuraavallekin. Et nyt se vähän Mm. turhan nopeasti päästiin niin kuin jäljille, että niin mä olisin tykännyt, että se olisi ollut vähän enemmän semmoinen etsivä homma, että se ei olisi ollut niin semmoinen yhtäkkiä, että haha, kato, se on toi kaveri ja hei, se on tuolla. Just nyt, kyllä mä Mm. tiedän, että se on siellä. Se ei voi missään muualla just nyt olla, niin sinne mennään ja käydään nappaamassa ja sitten Mm. käykin niin, että se tapetaan. Niin mutta sanotaan, että mä yllätyin meinaan siinä vaiheessa, kun siellä tuli sitten tappelu, missä Daredevil tappelee museen vastaan ja näin, niin kyllä me hetki miettii, että mitä hitto, miten tämä ratkaisee, että tuleeko sieltä Punisher ja ampuu sieltä niin jostain ikkunasta kikarikiväärin tai jotain, mutta ei, siinä oli, Melkein. siinä oli pikku twisti se, ketä hänet Jep. siinä ampus, mutta niin kuin, Niin. näin siitä selvittiin sitten. Mm. Öö, oliko vielä jotain, mitä tulee mieleen, mitä piti sanoa? Öö, Bullseyeista voisi ehkä mainita, että no hänestä me vähän sivuttiin jo, mutta niin kuin, tosiaan mahtava se vankilapako ja hän on kyllä mielenkiintoiseksi tehty näissä, koska niin kuin, hänellä tavallaan niin on siellä jossain sisimmässä syvällä on tavallaan se ihminen, joka ei ole niin kuin puhtaan paha. Että hän on selvästi niin kuin, todella pahasti niin kuin, mieleltään järkkynyt ja niin kuin, hänellä on selvästi tosi vahva jonkin sortin antisosiaalinen persoonallisuushäiriö selvästi, Mm. joka myös aikana siinä Netflix-sarjassa tuli aika hienosti esiin, että muistan, että yksi tuttu, jolla oli itse asiassa niin kuin sama sairaus, niin sanoi, että se oli hänelle tosi tärkeää, että vaikka hän ei ole ollenkaan samanlainen, oireet aivan erilaiset, ei ole minkään lailla vaarallinen tai tällä lailla, niin se, että se mainittiin ääneen, niin se oli hänelle hyvin merkittävää. Ja se Mm. on tosi mielenkiintoista, että tässä niin kuin, hän tuli taas niin kuin, Vanessa Fiskin manipuloivaksi, niin jää mielenkiintoista odottaa, mitä siitä seuraa. Ja sitten siis niin kuin, se, miten varsinkin niissä vikoisjaksoissa nämä Aaron Moorhead ja Justin Benson käytti värejä siinä tosi hienosti, että aina kun Bullseye tähtäsi jotain, niin kaikki muuttui siniseksi, ja siinä oli Mm, niin kuin, kiva semmoinen visuaalinen kikka, Mm. jota arvostin, ja mielenkiinnolla jää odottaa, että mihin hän sitten päätyy. mm, Mm. kyllä, Mm. kyllä. Muuten sitten, alkaisikohan se ole siinä, Olisiko siinä ellei. suurin piirtein kaikki semmoinen? Tämä on tietty semmoinen, että varmasti olisi taas jotain, mitä ei nyt heti just Mm. tule mieleen Mm. tai näin, mutta kyllä mä nyt yritän tässä katsoa, mitä mä oon ylöskirjoitellut ja aika hyvin ollaan puhuttu. Mm. Jos ei nyt tässä, niin sitten siinä jo siinä aikaisemmassa jaksossa, missä me puhuttiin ilman Mm. spoilereita, niin Mm. jos et ole katsonut sitä, niin kannattaa mennä katselemaan tai kuuntelemaan meidän spoilerivapaat Daredevil Born Again mietteet, niin Mm. saa vielä lisää kuunnella, kun me jutellaan Daredevilistä. Ja, Kyllä vaan. Ja ja jos siellä joku mietityttää, niin kysykää. mm, Meillä on helppo päästä käsiksi, kun tuossa alhaalla on kommenttiosio sekä YouTubessa että Spotifyssa, niin sinne vaan kirjoittelemaan ja me sitten vastaillaan. Ja sitten tietenkin myös me ollaan kaikissa someissa, että Instagramissa ja TikTokissa ja Facebookissa voitte laittaa viestiä, niin kyllä me vastataan. Ja sitten tietenkin meillä on myös se Discordi,
jonne voi linkin saa pyytämällä, ja sitten meillä on se Facebookissa Marvel Hullut, sinne voi tulla kans juttelemaan Daredevilistä ja Mm. kysellä meidän mietteitä ja kertoa omia mietteitä, että mekin halutaan kuulla, Nimenomaan. mitä te tykkäsitte sarjasta, että Mm. ja nyt vähän omaa häntäni nostan taas, että minulla on tosiaan hyvin seikkaperäiset arvostelut jokaisesta jaksosta minun omalla kanavalla, että jos Onko ne? haluatte niinku todella niinku, pitkät niinku, kertaukset ja arviot ja analyysit, ne on kaikki arvostelut kirjoitettu sen jälkeen, kun on jaksot katsonut, että niissä sitten niinku on just sama fiilis se, että en tiennyt mitä tulee vaan pitää, että käykää tsekkaamassa. Yksi kysymys, mistä Mm. tsekataan ja minkä niminen kanava sulla on? Ossi Kuvakarju, Ossi kun en tiedä. Kuvakarju. Ossi Kuvakarju, sieltä Ai, löytyy helposti minun nimellä, löytyy YouTubesta ja Spotifysta ja onpa siellä jossain Blogspot-blogikin, että jos mieluummin luette niitä, niin löytyy sieltä. Okei. Ja Villi Huhun mukaan sullakin on jotain kanavan poikasta. Niin no joo, Marvel Podcast Suomi. Kyllä, katselet, kuuntelet sitä Aa. juuri, joten siellä juttelen Marvelista todella paljon. Hyvä. Hyvä. Joo, ei kai siinä sen kummempia ollut. Joo. Ja jos katsotte YouTuben puolelta, niin he pistäkää peukkuun ja pistäkää kanava tilaukseen. Muistutukset päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä, koska ei voi tietää, koska aina sitten tulee sitä seuraavaa. Ehkä sieltä tulee taas seuraavaksi seittiarvioita mahdollisesti. Ehkä juttua Thunderboltsista, koska se leffateattereissa pyörii ja Daredevil palaa vuoden päästä. Se taidettiin paljastaa, että kakkoskausi tulee ensi vuoden maaliskuussa. Mutta Punisherinhan piti saada joku special presentation, mikä piti tulla vielä ennen kakkoskautta, Ennen? joten ennen oli ilmeisesti luvassa, joten pitäisi kenties sitten tulla, jos joko todella ensi vuoden alussa tai hyvin tämän vuoden lopussa, koska ilmeisesti tämmöistä juttua silloin oli. Mä veikkaan, että se tulee vasta jälkeen kuitenkin. Se voi olla, mutta näin kovasti puhuttiin, että se ennen tulisi, joten en tiedä. Ainoastaan toisella on virallisesti joku tuotantotiimissä kertonut, koska se tulee, joten ehkä me luotamme siihen, että ainakin Daredevil kakkoskausi tulee ensi vuoden maaliskuussa. Oliko vielä jotain, mitä pitää sanoa? Jos on herkät korvat, ostakaa meidän tuotteita. Tässä jossain on linkki MPS-logolla varustettuja mukeja ja pipoja ja huppareita ja kaikkea, mitä kasvava Marvel-hullu tarvitsee. Ja sillä tuette meitäkin silleen, että saatetaan saada joku euro, jos pari. Ja tietysti siis tuli mieleen, että onhan meillä, jos palautetta haluaa lähettää, niin tai yhteistyöpyyntöjä, niin marvelpodcastsuomi@gmail.com, että sinne vaan saa laittaa viestiä tulemaan, jos on enemmänkin asiaa, niin katsotaan nyt. Ja me ollaan luvattu, että me tehdään Q&A-jakso, joten sitä varten saa laittaa kysymyksiä, jos haluaa vielä. Me ei tiedetä vielä, milloin se tulee, että meillä on nyt seuraavaksi tulee seittiarviot ja Thunderbolts-arvio. Jompikumpi, en ole varma kumpi tulee ensin, mutta kuitenkin. Niitä kohti mennään ja eipä kai sitten, no Leffa-mediasta meidät löytää ja sieltä voi katsoa muiden ihmisten arvosteluja, jos kiinnostaa elokuvista. Jotkut niistä saattaa puhua Marvelistakin. Ei yhtä hyvä asia kuin me, mutta kuitenkin. Rakastamme heitä kaikkia silti. Minä sanon, että kiitos kaikesta hyvästä. Kiitos. Mahtavaa. Daredevil Missä tommosen oot taistelee saanut? pahiksia Onko toi vastaan. Onko Se se lyö just niitä ostamassa? kepeillä. Ei, tää on aika vanha. Tää on kakkoskauden niin, merchia Netflixin sarja. Ja Joo. mun pikkuserus taisi tuoda tän mulle Lontoosta. Okei. Mä ajattelin, että on sun hetki ollut, kun se näyttää kauhean pölys. Joo, niin on, kun se on ollut tuolla kaapin päällä ja mä en ole hirveästi jaksanut siivota. Niin, siinä usein käy tuttu Mitä se tunne. masennus teettää, lapset? Hi. Okei, selvä. Onko se tuon Thunderboltsin menossa koska kattoo? Varmaan tässä viikonloppuna. En ole vielä päättänyt milloin.
Tietääkö Sienna, Joo. milloin menee katsomaan? Mä en tiedä Sulla on vielä. jo. Niin, en tiedä vielä. Niin. Ai Päätetäänkö me jaa. yhdessä? Mennäänkö me yhdessä katsomaan? Voitais mennä. Mä en saa enää alennusta, mutta keskustellaan asiasta Keskustellaan asiasta. sitten, kun emme ole enää nauhoittelemassa tätä. Entä? Ellei sitten kaikki katsojat ja kuulijat halua tulla mukaan. Niin, Hei, mennään hei, kaikki mukaan. hauska idea. Tulkaa Tampereelle, laittakaa meille viestiä, ostakaa meille liput, ostakaa meille popparia. Saatte hengata koko sen 2 tuntia hiljaa meidän kanssa leffateatterissa. Ja sen jälkeen mennään kaikki omiin kotiimme. Eikä vaihdeta Vau, mikä sanaakaan. idea. Ei todellakaan. Mutta voidaan kertoa sitten podcastissa tästä asiasta ja kertoa Niin on. sitten mietteet siinä. Niin. No. Tässä, kato, meidän kuulijat ei vielä tiedä sitä, että tämä on ainut niin kuin, konteksti, jossa mä pystyn puhumaan. Ne ei tiedä sitä mun ongelmaa, että mä aina niin kuin tosielämässä on vaan suu kiinni ja mulkoilen ihmisiä. Että ne luulee, että mä osaan oikeasti puhua. Me oltiin viimeksi just Tampere-kuplilla, Ossi oli ihan koko ajan hiljaa. Ainoastaan silloin se puhus, kun me vedettiin siellä tähän live-sessioon ja sen jälkeen taas ihan hiljaa. Sanaa ei sanonut koko niin kuin päiväaikaa. Vähän oli haasteellista, mutta Kyllä. onneksi siinä olin minä sitten puhumassa yksin monologia ja Jenna oli sellainen, että mitä Niinpä. tuotaas jätkä. Nyt on Niinpä. meno. Ehkä Daredevil voi puhua mun puolesta. Se on silleen. Isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. En tiedä, lauletaanko katolisessa kirkossa tuota, mutta ehkä pitäisi. Ehkä. Kyllä nekin uskoo kolminaisuusoppiin. Ilmeisesti. Niin, yksi Jumala, 3 persoonaa. Okei. Hienoa. Mutta jos mulla olisi sama, niin sitten minä tarvitsisin hoitoa. Jos teillä on ongelmia, hakekaa apua. Toi on paha, koska se on vakava sanoma, mutta paha Tärkeä nyt. sana, mutta... Kiitos Ossi tästä. Joo, Olkaa hyvä. No, heippa kaikki. kiitos. Hei hei.